mä kävin hulluit päivät ostaa hirveän halvalla kaikkea staffia mun omaan kaappiin ja tällaista ruokaa, ja sitten mulla oli oma kiska siellä. Ja sitten rehtori otti puhutteluun sen takia, että meidän se virallinen välipalakioski, niin sieltä ei myynti niin paljon hävinnyt, koska mulla oli tällainen oma kiska siellä, ja sitten se kiellettiin. Mitä raha merkitsee sulle? Kyllä niin kuin tietyllä tasolla merkitsee aika paljon, koska se tuo, niin kuin, että vapaus on kuitenkin sellainen, mitä kohti mä oon aina mennyt niin kuin, myös kaikissa omissa koulujutuissa, duunijutuissa, mä oon vaan tykännyt tehdä niin kuin, omaa juttua, omaa polkua, ja junnuna se onnistuu aika hyvin, koska eli perheen luona, ja sit sä maksat niin kuin, joitain tiettyjä omia juttuja, mutta sitten kun on omillaan, ja on omia kaiken näköisiä menoja, niin sitten aika nopeasti huomaa, että hetkinen, että kyllähän sitä rahakin pitäisi tulla, ja sitten varsinkin kun on sellaisessa duunissa, missä se ei tule niinku kuukausittain, vaan se tulee niinku prokkiksittain, ja viime vuonna nostin tyyliin kerran palkkaa. Mitä muuta vielä noista puhujakeikoista? Onko sulla niinku just semmoinen joku tietty aihe just nimenomaan, mistä sä aina puhut? Tähän viime kesän settiin mä loin just yhden puhesetin, Joo. ja se on niinku uskalla heittäytyä. Se on englanniksi, mä oon sen joka kerta vetänyt, se on Dare to Dive, ja siinä käydään läpi, että miten sä omat haasteet, omat pelot, omat uskomukset muutat voimavaroiksi. Uudessa studiossa ollaan. Jep. Nyt on sitä vähän enemmän, mikä oli viime jaksossa, mitä se oli? Pro-meininki. Pro-meininki, mä sanoisin. Joo, sinne Nooralle Essille terkut, että kattokaa tätä, nyt on vähän vielä parempi. Meillä tänään vieraana Jalmari Karvinen, tervetuloa Potku perselle podiin. Kiitos, mahtava olla ja tervetuloa tänne studioon. Toivottavasti mikit toimii, että mulle vaan laittaa sit valitusta, jos ei kuulu hyvin tai näyttää huonolta. Mutta onneksi kato, tekoäly on nykyinen hyvin, että sitten otetaan kamera-äänet, sieltä on joku se, tiedätkö, voi klikkaa joku Adobe joku AI-juttu, sitten se heittää sen hyväksi. Joo, ja jos mä sanon jotain tyhmää, niin se on vaan VVn tekemä deepfake musta. Kyllä. Nykyään voi heittää ton piikkiä aina. Niin voi. Mutta joo, kiva kun pääsit vieraaksi. Mehän piti ottaa tää jo silloin, on tästä varmaan melkein kuukausi takaperi. Siis sähän oot ollut pitkään jo vieras, ketä me ollaan haluttu, ja mä oon aina tykännyt jutella sunkaan, ja varsinkin silloin, kun tehtiin munkin kanavalle se video, niin muistatko silloinkin, siis se oli tosi vaikea jotenkin tehdä se koko video, koska me juteltiin niin paljon, se tuli niin paljon asiaa, mä olin silleen, että meidän kyllä pitää nyt tehdä se podcasti-jakso, ja nyt tässä onneksi ollaan. Ja Tämä on helpompi. Videossa jengi kyllästyy, jos ei vaan ole kuvakulmat, niin tässä ollaan, niin kuin, pysytään näissä. Tiedätkö, mitä mä oon miettinyt? Tavallaan, jos tekee vaikka niin kuin tube-videon, ja sitten se on tälleen vaikka podcastin pituinen, niin mikä se on, että silloin porukka ei tavallaan samalla, tai yhtä lailla jaksa kuunnasta, mutta sitten kun on niin kuin tekee podcastin, niin sitten porukka kuuntelee paljon. Onko se jotenkin se, että sä asennoidut eri tavalla, kun sä lähdet niin kuin, joo, mun mielestä toi asennoituminen on just se, että okei, nyt mä lähden ajaa autoa, mä pistän tämän podin, ja nyt mä voin, niin kuin, että vedetäänpä tuosta vähän pidemmän kaavan kautta, että niin voidaan kuunnella koko jakso, tai että jos siivoo, tai jos on kävelyllä. Mutta sitten kun mä oon istunut alas, mä haluan viihtyä sen podin, tai niin kuin tämän tube-videon parissa, ja sitten jos se on tylsä, sitten mä vaan vaihan. Et se on vähän niin kuin eri, että siinä on aina jotain muuta tekemistä, kun taas tube-video on silleen, että se on mun ainoa fokus. Mutta jotkut on saanut ihan hyvin toimimaan se, että laittaa vaan tubeen ne pitkät videot, ja jotkut katsoo, jotkut ei. Tiedätkö sen Sam Sulekin? Oliko tää sali-video? Fitness-äijä. Joo. Siis mä en siis sen kontsaa niin katsoa, mä en ole enää niin kiinnostunut sit fitness-puolesta niin kuin joskus oli, mutta siis mä vaan tiedän se konsepti, kun monet on niin puhunut siitä, että se on saanut sen toimia älyttömän hyvin, ja sehän on niin ihan tavallaan pois siitä, mitä nyt, tai mihin ollaan totuttu. Se ei tee mitään muuta kuin se vaan kuva, ei mitään edittejä, mitään musiikkia, ja ne videot on just jotain tunnin pituisia. Ja sillä on niin ihan sairaat näyttökerrat. Ja siinä on myös se autenttisuus, sehän on silleen, just että siitä ei ole niin editoitu tai muokattu, se on vaan kerran purkissa, tai ainakin siltä se vaikuttaa. Kyllä. Itse asiassa just näin, kaikki varmaan tiedätte Mr. Beastin, yksi maailman isoimmista tubettajista, tai varmaan maailman isoin, niin sehän teki ihan sikasemmosia, että paljon leikkauksia, ja se aloittaa ne videot silleen hirveällä energialla, ja kaikki efektit. Niin just mä näin Twitterissä se teki se jonkun, olikohan viimeisin tai sitä edeltävä video, niin se twiittasi, se oli silleen, että hei, nyt tää some on vähän niin kuin muuttunut, että sen aikakausi, että tehdään supernopeat leikkauksia, kaikki on taas niin kuin lähtenyt pois. Ja se kokeili sen sillä videolla niin kuin tehdä paljon hitaammalla temmolla, ja se sai tyyli enemmän näyttökertoa sille kuin pitkään aikaa. Joo. Ja sitten puhuttiin just tämä niinku
Mr. Beastification, että niinku kaikki haluaa tehdä samaa. Mä oon ihan saman trendin ja oikeastaan nyt kun mietin niinku tulevia videoita, niin nimenomaan keskittyy siihen, että mä haluan tehdä sen oman näköisen luovan setin sen sijaan, ja nimenomaan autenttisen, sen sijaan, että nyt hirveästi katteja. Mä oon muutaman tällaisen videon koittanut tehdä, tai joku haastevideo, missä mä niinku oikeasti mä katon, mitä musia Mr. Beastilla tai jollain Ronnie Backilla on, ja minkälaisia leikkauksia, ja sitten mä vaan kopioin sen. Teen niinku, että mulla on omat henkilöt, meillä on omat jutut, mutta just se tyyli on kopioitu, ja sehän toimi hito hyvin. Tai niinku, että se oli tyyli viime vuoden katsotoin video joku yötä metsässä, mutta se ei ole vaan mun näköistä, ja nyt mä haluan taas mennä siihen, että hetkinen, että mikä on sellaista aitoa mua, mutta silti samalla vähän niin kuin kuunnellen sitä yleisöä, mutta mulla on just tämä kysymys, että mä kuitenkin haluaisin, että ne on vähän niin kuin leffoja, ne videot, mitä tekee, että siinä on tietty sellainen meininki, että se ei välttämättä ole niin autenttista se, että nyt jos mä käyn laittamassa kameran johonkin ja sitten mä juoksen hakea sen jälkeen, kun mä oon ottanut sen kuvan, niin sehän on eri kuin se, että sä vlogaat vaan ja puhut silleen, että no nyt me mennään kahvilaan, ja nyt me ollaan lounaalla, ja nyt me mennään treenaamaan, mikä on vähän niin kuin toi Sam, mikä sen nimi oli? Sam Sulek. Joo, niin sillähän on kuitenkin se, että se on tosi, siinä ei ole niin kuin leikeytyä, mutta sitten mä haluaisin kuitenkin, että se on vähän niin kuin leffa, mutta nämä pitää vaan kokeilla ja löytää se oma tyyli. Mä oon miettinyt tuossa Sam Sulekista vielä puheelle, mikä niin kuin sillä on se erottava tekijä muihin, koska varmasti on muitakin, ketkä on tehnyt samantyylisiä videoita ja ei ole leikkauksia jauhaa vaan. Sitten se on niin kuin lyönyt läpi. Onkohan siinä kuitenkin, sehän on ihan hirveä massamonsteri, ja niin. Onko siinä esimerkiksi se kulma, tai onko se vaan niin kuin jotenkin semmoinen persoona, mistä kaikki tykkää? Ja se on vetänyt niin överiksi kanssa sen, että se kertoo, mikä se ruokavalio on ihan sairas. Ja kertooko se avoimesti, että se roinaa ja tollaista? Mun mielestä ei. Okay. Mun mielestä ei. Mutta sä tiedät. No siis. Mut hei, ihan tässä haluaisin, tehän tunnette jo, mä en tunne sua niin hyvin, mä ensimmäisen kerran näin sun kontenttia tai näin sut VV ja teidän yhteisellä tubevideolla, ja siitä mä aloin sua seuraamaan YouTubessa ja oon nähnyt sun kontenttia, niin mun mielestä voisit kertoa mulle ja varsinkin kuulijoille, jotka ei varmasti kaikki ainakaan tiedä sua, että ei varmasti. Niin, että kuka on Jalmari Karvinen? Tosi hyvä kysymys. Ehkä tässä kontentin tekemisessä, niin no ensinnäkin 2009 mä sain mun ukilta joululahjaksi kameran. Mä en ole ihan kikseis vielä silloin siitä. Mä halusin fudisveskaa, hanskoja ja palloja ja legoja. Mutta sitten mä aloin niinku pikkuhiljaa kuvailemaan. Mä en kuitenkaan editoinut vielä mitään. Mutta sitten 2012 9-luokalla mä tein ekan tube-videon. Meidän piti tehdä tällainen niinku loppuprojekti. Hirveä iso teksti tai pitkä teksti. Ja sitten mä olin silleen, että ehkä toi ei kiinnosta niin paljon, että voisiko mä tehdä videoa. Ja meidän opettaja suostui, että okei, tee video. Sitten mä käytin siihen 1 viikon ja sain mun ekan tube-videon ulos 2012. Mutta silloin mä olin vielä tosi ujo puhumaan kameralla tai näyttämään itteeni kameralla. Ja silloin se fudis oli niinku isoin juttu. Ja näin jatkui sitten joku 4 vuotta, että mä silloin tällöin tein jonkun videon, mutta ne oli enemmän niinku visuaalisia videoita, missä mä olin aina kameran takana. Ja lukiossa mä aloin myös tekemään niinku mainosvideoita, joku partioita näki mun videoja ja niin sellaisia, missä mä dokumentoin vaan, että mentiin luontoon, mentiin retkelle ja niin kuin tollaista fiilisvideo-tyylistä juttua mä tein aika pitkään ja sitten 2016 mä ajattelin, että ei hitto, että nyt mun on pakko alkaa tekemään tätä kontenttia, että mä oon niin pitkään niin kuin ajatellut puhua kameralle. Sitten siinä tuli hyvä sauma, kun mä valmistuin lukiosta, vähän niin kuin fudistakin vähän niin kuin lopettelin, että mä en päivittäin nähnyt ketään, joka voisi tuomita mut niin kuin, että hei, että sä teet surkeat kontenttia, että lopeta toi. Eikä kukaan tietenkään olisi tuominnut, mutta mulla oli sellainen ajatus, että kaikki niin kuin katsoo ja dissaa. Niin silloin mä päätin, että okei, nyt mä oon tekemään tube-videoita, ja mä tein 12 videoa valmiiksi ennen kuin mä julkaisin ekan videon, mihin mä puhuin, koska mä olin niin peloissaan siitä, että mitäkään jos joku sanoo, että tää on nyt niin kuin fail ja tää on kauheat. Mutta sitten mä oon päättänyt, että okei, mulla on 12 videoa valmiina, että sitten mä vaan julkaisen sen seuraavaan. Mä ajattelin, että mä lopetan sen siihen ensimmäiseen videoon, jos tulee huonoja kommentteja. No, lopputulema oli se, että eihän kukaan katsonut niitä videoita, ei tule yhtään kommenttia, että silleen, että se pelko oli turha. Mutta siitä vähän niin kuin sen 2016 syksyn jälkeen, niin kuin joka viikko on tullut 1-2 videoa, joskus on päivittäisvlogi, joskus on ollut pidempiä taukoja, että en ole tehnyt kontenttia, mutta pysynyt siinä kontentin tekemisessä, niin oikeastaan siitä asti aika monta vuotta ja teemoja on ollut
niin itsensä kehittäminen on aina mua kiinnostanut, se ei niin paljon kiinnosta yleisöä, niin sitten mä oon aina myös vähän silleen kuunnellut, mikä kiinnostaa yleisöä, niin dokumentoinut omaa elämää, on se sitten ollut foodista, muuta sporttia, yrittäjyyttä, opiskelua, hyvinvointia, ihan niin kuin laidasta laitaa, matkustelua, niin sitä on tullut tehtyä, onko tässä nyt 8 vuotta lyhkäisyydessä. Mutta sanoisit sä, että eli saisit niinku henkeä verestä sisällöntuottaja kuitenkin, vai yrittäjä, vai mikä tavalla, miten sä niinku kuvailisit tuollaisen rasun? Tosi yrittäjähenkinen, että kyllä me niinku Skidilla ollaan kerätty golfpalloja ja myyty niitä, kerätty pulloja ja myyty niitä, tai palautettu niitä ja tehty suklaakonvehteja ja ollut kaikennäköisiä niinku Jojo OK, joka on Jalmari Olli oma kerho, ja silläkin oli jo logo, sitten toi Jeo OK, eli OK oli vähän niin kuin se OY, mutta kun ei ole OY, niin se oli OK, ja nämä on tällaisia niin kuin ala-asteen juttuja, että se yrittäjämäisyys on noussut sieltä asti, ja just mä muistan esim. Yläasteella mä kävin hulluit päivät ostaa hirveän halvalla kaikkea staffia mun omaan kaappiin, ja tällaista ruokaa, ja sitten mulla oli oma kiska siellä. Ja sitten rehtori otti puhutteluun sen takia, että meidän se virallinen välipalakioski, niin sieltä ei myynti niin paljon hävinnyt, koska mulla oli tällainen oma kiska siellä, ja sitten se kiellettiin. Eli kyllä nämä kertoo silleen, että se yrittäjämäisyys on koko aika ollut siellä, mutta ehkä niinku, se on se yrittäjämäisyys, mutta myös se on niinku luovuus, tai mä kyllä tykkään tosi paljon niinku leikkiä kamerankaan ja ottaa kuvakulmia ja lennetellä kopteria ja näin, mutta sitten mä oon myös huomannut, että ne, mitä mä tykkään tehdä, niin kuin slow motionit tai hienot leikkaukset, niin jengi skippaa niitä yli niin kuin videoissa ja sitten ne haluaa vaan katsoa, kun mä puhun. Niin mä en tiedä, niin kuin, siinä ei ole löytynyt, tai niin kuin, myös joskus pitää miettiä, että hetkinen, että mä oon tehnyt 10 vuotta kontenttia, mutta mä en ole missään vaiheessa niin kuin lyönyt läpi sillä tavalla kuin moni muu, että kuitenkin mulla on vaan sit alle 40 000 tilaajaa, kun monella muulla on 100 000, 200 000, ja mä oon ihan varmasti tehnyt niinku videoita yhtä paljon, tai lähes 500, niin jokuhan siellä on ollut silleen, että mä oon pysynyt ehkä niinku, sit kuitenkin itselleni mukavissa asioissa, enkä ole mennyt sellaiseen niinku viihteellisyyteen, että se on niinku hyvä ja huono juttu, niin sitä voi pohtia. Toi on hyvä, kun sanoit, että se on vähän niin kuin hyvä ja huono juttu, koska itse pystyy samaistumaan niin paljon näihin ajatuksiin, koska tietenkin mä oon tehnyt itsekin näitä somehommia ja kamppailu eri ajatusten kanssa. Mutta ehkä mitä mä oon huomannut nyt vanhetessa, niin mä itse oon huomannut, että se on kuitenkin tärkeämpää se, että silti, että itse nauttii siitä. Mä oon ainakin päätynyt niinku semmoiseen lopputulemaan. Koska faktaa se, että jos nyt ollaan siinä 30 hujakoilla, ja kyllä mä niinku itse näen, että mun mielestä, koska mä tykkään myös tehdä sisältöä, on se luova tyyppi, ja kyllä mä niinku ilomielin voisin hyvin tehdä sisältöä vielä 60-vuotiaanakin. Mutta se on luonnollista, että se suunta pitää muuttua. Et silloin kun just aikaisemminkin, tai ennen podia puhuttiin, että tehtiin 6K-juttua, ja sitten mä aloitin vähän sitä mun omaa vlogia, ja se oli sitä viihdetyyppistä juttua. Ja jossain kohtaa mä vaan niinku älysin, että mä en vaan enää jaksa tätä, että mä oon kasvanut niinku tästä ulos, ja mä en oikeasti saa tästä mitään mielihyvää. Niin tavallaan pitää myös niinku mukautua sen ajan hermoille, ja sitten tavallaan, että onko se niinku lopullinen juttu se, että kun säkin sanoit, että sä oot tehnyt 10 vuotta sisältöä, mutta sä et ole sinänsä lyönyt läpi, mutta sä oot myös tehnyt aina sitä niinku omaa juttua, ja sä oot pysynyt rehellisenä siinä itsellesi, ja tehnyt oikeasti niitä asioita silleen, mitkä sua on kiinnostunut, tuonut niitä esille, niin tavallaan olisiko sun edes pitänyt niin kuin sinänsä lyödä yhtä isosti läpi? Että ajatteleeko siinä enemmän sitä, että no, mutta sitten mulla olisi ollut just enemmän seuraa, ja mä olisin ehkä saanut siitä tehtyä paremmin mun ammatti, tienannut enemmän, mutta sitten taas toisaalta, niin kuin, että sulki on aika oma se niche, mistä sä puhut. Ja välttämättä niin kuin Suomessa ei tiedä, että sä edes oo siihen niissiin yhtä paljon yleisöä. Että totta kai jossain maailmallahan sä voisit tietyllä niissillä saada silti tosi ison kanavan esimerkiksi. Mutta tarviiko edes saada? Se on hyvä kysymys, ja kyllä mä aina sanon, että kun mun tavoite ei ole se, että tulee isoksi mediapersoonaksi ja viihdyttäväksi, vaan ennemmin just se, että menee mahdollisimman syvälle joihinkin tiettyihin aiheisiin, mistä on utelias, mistä haluaa oppia, ja että on niissä tietyn tavan sellainen kuin asiantuntija sen sijaan, että nyt haluaa tehdä niin kaikkea. Mutta
toi on tosi niinku haastava kysymys, koska kyllä sit tykkää taas tehdä niinku kaiken näköistä. Se on kiva kuvaa jotain foodisvideoa ja kiva kuvaa jotain ihan niinku myös muuta, jotka ei välttämättä ole siinä ihan core-jutussa. Mutta toisaalta mitä mä mietin kanssa, toihan on varmaan avannut sulle myös sit taas erilaisia ovia. Et sä käyt tekemään puhujakeikkoja. Tai itse asiassa tähänkin voisi kaivata, että moni varmaan kiinnostaa, että miten edes pääsee niin puhujakeikkoihin. Miten susta tulee semmoinen yleisöpuhuja? Ainakin mä tiedän, että Antti kiinnostaa. Esimerkiksi mua kiinnostaa noin hommat. Että mä en oo, joskus mä ajattelin, että mä en ikinä, siis mä oon aina vihannut esiintymistä sun muuta, mutta tuossa mä opiskelin psyykkiseksi valmentajaksi, mä huomasin, että mä en olisi ikinä voinut uskoa, että mä pystyn niin nauttimaan jopa niin yleisölle puhumisesta ja ole uskottava ja niin sitä kautta just on ollut tämmöisiä niin kuin valheellisia uskomuksia, että ei pysty tekemään jotain, niin mua just kiinnostaisi, se oli tietysti se epämukavuusalue, kun sitä alkoi tekemään, mutta sitä kautta mua alkanut kiinnostaa enemmän sellainen, niin kiinnostaisi tuolla, että miten niitä pääsee, niin kuin, miten sä oot aloittanut niissä ja miten niitä keikkoja on saanut. Joo. Ehkä mistä tämä on lähtenyt, niin mulla on ollut kyllä sellainen niinku kiinnostus puhumiseen, mutta just, että se on aina ollut tosi jännittävä, tosi pelottavan. Niinku, se on aina tuntunut vähän silleen, että vitsi, toi on pelottava, tota mä en viitti tehdä, mutta sitten mä oon kuitenkin jotenkin hakeutunut ja mietin just, että esimerkiksi lukiossa, niin mä hakeuduin puhumaan sen niinku ylioppilaan puheen ja meitä oli siinä niinku joka luokalta yksi, tai mä olin niinku, vähän vanhempi siinä, mutta just, että lähtee vielä ruotsiksi iso yleisö eteen, niin hakeutuu siihen niin jännittävään tilaisuuteen, niin että jotenkin on ollut sellainen, että haluu, vaikka se on, niin kuin, se on hiton pelottavaa. Ja sitten vähän samanlainen nytten viime vuonna, niin mulla on niin vähän kytenyt tämä, että okei, mä haluaisin tehdä näitä puhujakeikkoja. Mulla on muutama tuttu, jotka tekee, Perttu Pölönen, yksi Suomen niin kovimpi puhuja. Mä niin tunsin, että mulla olisi jotain niin sanottavaa, ja mä niin haluaisin päästä omaa tarinaa, tiettyjä juttuja kertoa. Vähän niin kuin, että intohimo palaa sinne, mutta sitten se tuntuu niin todella pelottavalta. Ja just toi niin kuin, vähän niin kuin huijarisyndrooma, että ei mulla nyt ole mitään sanottavaa. Mutta sitten viime kesällä mua kysyttiin tällaiseen Aalto-yrittäjyysyhteisön kiihdyttämä-ohjelmaa vetää nuorille yrittäjille setti. Ja sitten mä olin silleen, että shit, että tää on nyt on pakko sanoa vaan kyllä, koska nyt mä oon niinku odottanut tällaista chanssia. Mä olin vähän aikaisemmin jo silleen aina kieltäytynyt, no en mä tiedä, en mä tuu. Yksi ongelma, se oli englanniksi. Ja sitten tämä englanti on just, että se on niinku aina ollut tosi kammottavaa. Mä oon niinku 7-luokalla skipannut englannin tunteja, koska se on niinku niin pelottavaa puhua. Mutta sitten mä ajattelin, että okei, nyt mä otan tämän haasteen vastaan. Ja sitten mä treenasin siihen niinku kuukauden, tein tunnin setin ja menin vetää sen, kuvasin sen, keräsin kaikilta palautteen, jännitti tosi paljon, onneksi oli pieni yleisö, kannustava yleisö, mutta kyllä eihän se nyt välttämättä hirveän putkeen mennyt, että niin hyviä juttuja, mutta just se, niin se viestintä tai miten mä toin ne jutut ilmi, niin kyllä jengi huomasi, että tässä ei ole nyt kovin kokenut puhuja. Eli huomasiko ne, kun sä kysyit palautetta? Tuliko sulla tuollaista vai onko ne oli tosi ystävällisiä kyllä siinä palautteessa, mutta kyllä niin kuin, ne on kuitenkin sellaisia tyyppejä, jotka oli nähnyt paljon puhujia koko sen niiden ohjelman aikana. Siellä oli joka viikko ollut puhumassa tyyppejä, jotka on, niin kuin, tai että jos sinne tulee joku Peter Westerbacka, joka on vetänyt 1000 puhetta ja se on aina niin kuin samat setit, ei sen tarvitse niin preppaa ja se on aika vakuuttava. Niin just, että ne vertaa sellaisiin tyyppeihin, niin sitten, että kyllä mä nyt tiesin, että jengi ei ollut siinä niin kuin ihan kikseissä välttämättä. Mutta sitten samalla mä ajattelin, että vähän niin kuin mulla on kaikissa kontenteissa ollut se ajatus, että okei, että sun 100 ensimmäistä toistoa tulee olemaan surkeita. Mitä nopeammin sä pääset siihen 100 yhteen, sitä parempi. Niin mulla toi niin kuin ajatus siinä, että tämä on prosessi, tässä kestää, nyt mun pitää vaan saada 100 keikkaa. Joten sen ensimmäisen keikan jälkeen mä otin yhteyttä kaikki yrittäjyysyhteisöihin, kaikki mahdollisiin paikkoihin, että nyt mulla on niin kuin tällainen setti nuorille yrittäjille, mä haluan tuoda vetää tämän, ja sitten mä vedin 10 ehkä keikkaa. Ei nyt, se on yllättävän haastavaa, ja en mä nyt hirveästi niitä meille lähettänyt, mutta sain kuitenkin niitä keikkoja alle. Mä kuvasin ne aina, keräsin aina palautteen, ja joka keikalla se on aina parantunut. Aina vielä niin kuin jännittää yhtä paljon, mutta mun mielestä se on just se paras siinä, että videoissa, kun tekee videoita, sä oot yksin, sä voit aina ottaa uusiksi, sulla on mitään niin kuin paineita tai stressiä,
Sitten kun sä menet yleisö eteen, sä näet ne siinä. Ja mun mielestä se on niinku paras, että sä saat sen reaktion niiltä siinä, että jos niinku, et silmät alkaa välähtelee, jos on jotain innokasta tai tulee nauruu, tai sit sä näet se, että joku ottaa kännykän eteen, niin se on aika, sit saa sellaisia niinku ihan eri kiksejä kuin videoista, niin se mua on jäänyt siinä koukuttamaan. Ja tietenkin sit se, että niinku on tullut hyviä palautteita, ja tuntuu siltä, että jengi kaipaa sellaista viestiä, mitä mä oon myös niinku siellä sanonut, että hei, että mua niinku tämä englanti on pelottanut ja niinku julkinen puhuminen on pelottanut ja niinku kaikki on pelottanut, mutta sitten mä oon alkanut kuitenkin tekemään videoita puhua englanniksi ja näin. Niin se on ehkä sellainen viesti, mikä on sitten resonoinut tosi monella, että kaikilla on ollut niitä haasteita tai uskomuksia tai pelkoja, mutta menetelmillä tietyillä jutuilla niistä pääsee yli ja pääsee niinku nauttimaan niistä jutuista, mitkä on ennen tuntunut tosi isoilta haasteilta. Jep, toi on kyllä niinku hyvä, että sulla on tullut toi, että sä oot kuitenkin ymmärtänyt, että tää on ihan hiton jännittävää ja pelottavaa, mutta silti mun pitää tehdä tää. Että se, mikä itselläkin on tullut, kun on eka astunut sinne epämukavuusalueelle, niin sit se on tullut, että okei, että tää on se pointti oikeastaan, että tää on näin perseestä, mutta tämän jälkeen, jes, että oikeastaan mitä enemmän perseesti, se mun on sit just tehtävä. Että milloin sulla niinku tuli toi, koska mä muistan joskus koulussa piti tehdä esitelmiä, silloin mä välttelin niitä, ei mulla silloin ollut sitä mentaliteettia, mutta jossain vaiheessa tässä kasvaessa on tullut se, että okei, jos tää jännittää, niin sitten tää just on tehtävä. Ehkä se on myös noiden niinku videoiden kautta, tai just se 2016, mä sanoin, että mä oon niinku tosi ujo sen kameran edes niinku monta vuotta, en halunnut puhua kameralle, ja sitten kuitenkin siinä meni muutama vuosi, sitten mä päätin, että nyt mä alan puhua. Ja sitten niinku, aina mennyt vähän niinku niitä pelkoja kohtia, ja sitten joku voisi nauraa, niinku, että ei ne ole pelkoja mulle, mutta että kaikilla on vähän niinku ne eri jutut, ja nämä on ollut niinku mulle sellaisia, just se kameralle puhuminen, tai sitten yleisölle puhuminen, tai sitten toi englannin kieli. Ei ne ole tullut niinku luonnostaan, ja jos vertaa vaikka mua ja mun broidia, niin mun broidi on niinku ihan uskomaton viihdyttäjä. Niinku, että aina kun mä näen sen, niinku aina mä oon heti nauraa niinku ensimmäisestä kommentista, joka on ihan niinku jotain järjetöntä. Ja sit vertaa sitä muuhun, joka on aika kuiva kaveri. Onko se sun pikkuveli? Mun pikkuveli, joo. Ja niinku ihan, niinku, että jos jommankumman meistä pitäisi tehdä kontenttia, niin sen pitäisi tehdä. Niin niinku, että just se, että se ei ole tullut niinku luonnostaan, kun jotkut on sellaisia luonnostaan tosi vaikuttavia esiintyjiä, niin mullakin se, että sitä niinku, että pikkuhiljaa se parantuu, kun menee ja tekee. Ja mä muistan mun ensimmäinen podi, tai yksi ensimmäisistä oli, niinku, että mä olin tuon rahapodin vieraana. Mä olin niin kuumotuksissa, ne oli päättänyt jonkun aiheen, ja sitten mä olin läppäriin kirjoittanut, niin valmistellut 10 säästökäskyä, mulla oli kaiken näköisiä Exceleitä siellä, ja sitten ne vaan aloitti silleen, että kukaan ei ole kyllä tullut läppärinkaan podcastiin. Mutta se oli vaan mulle niin iso juttu, että mä en voi sinne vaan mennä niinku juttelemaan. Nyt tämäkin on tällainen, että tämä on aika luonnollinen tilanne, varmaan meille kaikille tässä vaan olla ja jubailla, eikä meidän tarvitse miettiä sitä, mitäköhän joku nyt ajattelee tästä, kun se kuuntelee tätä, ja ei käy sellainen hyrrä, kun silloin mä muistan, että mulla on hirveä hyrrä, että nyt mun pitää kaikki sanoa, että tässä on nämä pointit, näin mä käyn nämä läpi, eikä silleen, että keskustellaan tässä. Joo, mä tiedän todella hyvin ton fiiliksen. Ekat podijaksot oli just tollasia, ja sitä ennen mä oon jossain ollut, kun mä oon urheilu, mä oon painia, joissain haastatteluissa ollut, mä oon ollut ihan hirveässä paineessa. Hyvä, kun tiedät, sä oot ollut siellä niinku vääntää, tiedätkö, henki hieverissä, ja sitten se haastattelu sen jälkeen on niinku se kuumottavin hetki siinä koko niin, toi on just hauska, niin kuin sä sanoit, että niinku, meillä on eri pelkoja. Varmaan useampaa pelottaisi mennä sinne painimatolle, jos niinku vastustaja yrittää repiä sun päätä irti niinku periaatteessa kuin haastatteluun, mutta ne on erilaisia. Mutta se on ihan tutkittukin asia, että ihmisten suurimpia pelkoja on, tai mun mielestä se on ykkönen, julkinen nöyryytys tai häpäisy tai miten se nyt muotoileekaan. Ja silloin tuommoisissa haastatteluissa ja tuommoisissa siihen on mahdollisuus. Siinä on aina niinku se on pieni mahdollisuus, että jotain tosin painimatollakin sut voidaan nöyryttää aika hyvin sinne. Niin, mutta eihän se ole silleen just sama, koska sit se on kuitenkin vähän niinku osa sitä urheilua. Niin, kyllä. Niitä tapahtuu koko ajan. Mutta tuosta noista puhujakeikoista vielä tuli se mieleen. Mä oon mun elämän aika nähnyt, mä sanoisin, että oikeastaan itse asiassa ihan muutaman vaan, semmoisen oikeasti todella vaikuttavan puheen.
Ja jonka jälkeen oikeasti mä jäin silleen, että wow. Niin kuin ensinnäkin mun eka reaktio oli silleen, että vitsi toi oli jotenkin niin kuin taitava puhua, oli todella siistiä kuunnella, tosi vakuuttava. Ja oli silleen, että, niin kuin, että miten joku voi saada niin kuin muun tommosen vaikutuksen. Sitten se on mun mielestä niin todella sikahieno taito, siis silleen yleisöpuhuminen. Ja kyllä mä oon jossain kohti kanssa miettinyt, varsinkin tämän niin podin myötä, nyt just tälleen vanhetessa on enemmän ehkä todennut sen, että kyllähän mulki on niin oikeasti aika paljon silleen sanottavaa. Ja mä itse asiassa just tuossa Oskarin kanssa yksi päivä FaceTimasin pitkästä aikaa ja vaihdettiin siinä kuulumisia. Ja sitten puhuttiin vähän niin kuin tästä huijarisyndroomasta silleen, että mäkin olin niin kuin silleen, että vähän niin kuin kerroin tästä, että olisi kiva ehkä jotain niin kuin koulutuspuolen juttuukin alkaa mahdollisesti tekemään ja just jotain tämmöistä yleisöpuhumista. Ja sitten mä vaan niin jossain siinä sanoin Oskarille, että mut kun mulla on jotenkin sellainen fiilis, että okei, onhan tosta niin oikeasti aika iso juttu tehnyt, mutta kyllä mulla on vähän sellainen fiilis, että mun pitäisi ehkä ennen kuin mä menen näitä juttuja tekemään, niin vielä vaikka kasvattaa semmoinen 10 millin verkkokauppabisnes. Sit mä voin vasta, että se mennään. Joo, sama. Niin kuin sitten Oskar silleen, että juteltiin tässä, oli silleen, että mä ymmärrän ton täysin, mutta mieti, että sulla on kuitenkin, jos sä oot onnistunut kasvattaa yli 100 000 tilaajan kanavan, sä oot pyörittänyt ravintolabisnestä, sulla on niin kuin jo niin paljon annettaa, millä jollain ei ole. Vaikka sä kuvittelet, että jos täällä on 10, ja sä kuvittelet, että sun oma taso on tällä hetkellä vaikka vaan 4 tai 5, niin mieti, että sitten on kuitenkin ihmisiä, ketkä siellä 1 ja 2. Ja että sä pystyt antaa niille sen, että ne pystyy nostamaan siihen omalle 4. Että se on kyllä totta, ja sitä niin helposti vähättelee itteensä, ei silti luota itteensä, vaikka on kuitenkin sinänsä tehnyt hienoja juttuja, mutta tämäkin on, ehkä kaikki kiteytyy loppupelissä siihen, että mitä sä näet niin tuolla sosiaalisessa mediassa on muuta. Ja tästäkin me ollaan juteltu paljon, mutta just se, että kun sä näet tuolla jotain parikymppisiä, ketkä on tehnyt miljoonia, ja sit sä oot silleen, että mä oon kohta 30, ja mitä mä oon loppupelissä niin tehnyt. Just näin. Niin. Mutta se on just tämän nykyajan tällainen, se on vähän niin kuin, tai se on todella toksista, että me nähdään niin kuin kaikki highlightit kaikkien Kyllä. muiden elämästä. Tämä on just hauska, kun mä siis joku päivä se on niin kuin linkkari, ja mä tein siitä videon siitä, että niin kuka menee selaan niin linkkari, ja sitten mä vaan katsoin, saavutus, ja mulla tuli tosi sellainen tyhjä olo, koska ei mulla ole mitään sellaista, mitä voisin nyt LinkedInissä jakaa, ja sitten mä laitoin TikTokiin videoon, ja sitten se on joku kommentoi just siihen, että kelatkaa, että selaatte LinkedInia, ja sitten se vähän pääkallo emoja siihen, sitten mä ajattelin, ei hitto, on tää kyllä, niin kuin, että jokainen niin kuin sosiaalisen median kanava on vaan sellaista, että sä voit, jos sä et ole niin kuin valpas, niin sä voit mennä sellaiseen huonoon vertailumoodiin, mutta siitä pitää olla vaan tosi tietoinen, että hei, että tekeekö tämä mulle hyvää, tekeekö tämä mulle huonoa, että mitä mä nyt viihdyttyisin ja katsoisin vaan niitä kissavideoita ja koiravideoita. Tämä on nyt mulle niin kuin hyvää ajankäyttöä, mutta se, että menee sellaiseen vertailu, niin siitä ei kyllä koskaan tule. Unpopular opinion, mun mielestä linkkari on ehkä itse asiassa toksisin somekanava, nyt kun mä mietin. Koska siellä oikeasti kaikki laittaa pelkästään niitä hyviä saavutuksia. Nyt mä sain tämän helvetin hyvän uuden duunipaikan. Nyt me tehtiin näin ja näin. Että kuitenkin sitten noissa muissa somekanavissa, okei, linkkarissahan pääsääntöisesti kaikkihan on silleen, sehän on semmoista tosi niin kuin kaikki se, joo, tosi hyvä, se, niin kuin, sekin on, mutta toisaalta se on, pääsääntöisesti sitten siellä on ehkä enemmän semmoista positiivista ainakin kommenttien suhteen näin, taas kun vertaa muihin somekanaviin. No kaikki on ammatillisia, niin. Pro, kudos, hyvä. Mutta toi on kans yleistä, varsinkin kun tässä on jonkin verran myös psyykkistä valmennusta tehnyt ja opiskellut, niin on huomannut sen, että kun kysyy vaikka mä aluksi kysyin sulta, että kuka on Jalmari Karvinen, niin hyvin monille tulee nämä, mitä mä oon tehnyt, mitkä on mun saavutukset, mitä mä teen. Miten sä loppujen lopuksi kerrot, että kuka sä oot? Toki sä kerroit niin kuin sun niin kuin menneisyydestä ja tolleen, sieltä tuli myös niin kuin sitä, kerroit, että sä oot luova, sieltä tuli luonteen piirteitä ja tollasta. Mutta hyvin usein se on sitä, että mitä mä oon tehnyt ja näin. Miten loppujen lopuksi sä kerroit, että kuka sä oot, millainen ihminen sä oot? Ja se on hauska, niin kuin, että eka ajatus meillä niin kuin yleensä on se, että aletaan niistä omista niin kuin saavutuksista jotenkin niistä kertoa. Mutta sitten jotenkin ei kuitenkaan niin kuin tule silleen, että minkälainen ihminen on ja minkälaiset luonteenpiirteet on ja
miten on vaikka auttanut jotain. Tiedätkö sä tolleen? Se on kyllä hauskaa. Niin on, ja varmaan yleisempää, jos joku kysyy sulta, niin ehkä se ei halua välttämättä. Tai en mä tiedä, onko se vaan meidän ajatuksissa. Varmaan tietynlaiset ihmiset ei halua heti kuulla, että joo, no mä oon empaattinen ihminen ja silleen, okei, no kerro mitä sä oot tehnyt. Mutta se on just, jos mietitään tai peilataan tuohon niinku puhumiseen ja se, että mikä tekee kiinnostavan hyvän puheen, niin yksi osa sitä niinku 3 kohtaa on se sun eetos tai sellainen uskottavuus. Eli sä haluat siihen alkuun tuoda sun uskottavuuden. Ja ehkä tällaisessa tilanteessa just, että okei, miten mä tuon nyt sen uskottavuuden tähän kuuntelijoille, miten ne pysyisi kiinnostavina, niin mä yritän heittää vähän sellaisia täkyjä, että hei, tätä ja tätä ja tätä mä oon tehnyt, ja sitten ehkä se herättäisi kiinnostuksia. Nyt jos mä olisin aloittanut tässä, niin kuin, että olen poikaystävä ja niin kuin isoveli ja poika ja tässä on mun isovanhemmat, näin, niin sitten se on silleen, että okei, kiinnostavaa, mutta ei oikeasti. Niin, nimenomaan. Niin, että se on vähän, siis loistava kysymys, mä tykkään tosi paljon tuohon, mä haluaisin että myös, että kun joku kysyy multa, että kuka sä oot, niin mä voisin myös sellaiseen introon tuoda vähän sellaista inhimillisyyttä ja sellaista, niin kuin, että mikä on mulle tärkeää, että hyvä pointti. Mutta sekin on myös tietynlaista semmoista haavoittuvaiseksi asettumista, että sä alat heti kertoa jotain sun niin kuin, sisimpiä juttuja tossa, että onko se oikea paikka, mikä on oikea paikka ja ehkä eka jotain muuta. Keskustelu syvenee ehkä sitten myöhemmin. Just näin. Mä oon kyllä huomannut, siis se on oikeasti yllättävän vaikea kysymys, kun joku kysyy, että kuka sä oot, mitä sä teet. Varmaan noiden puheenkeikkojenkin myötä sä oot niinku oikeasti keksinyt siihen, tai sille pitänyt harjoitella sitä, mutta kun mä muistan jotain miittejäkin kauan sitten muuta, kun siellä on niinku esitelty. Se on niinku, ei ollut koskaan miettinyt oikeasti, että mitäs mä kertoisin niinku itsestäni. Sitten on vähän niinku mennyt lukkoon silleen, että hetkonen, että niinku, niin, mikä näistä? Niin. Mä luulen, että kyllä mulla on tullut niinku hyvät opetukset, tai siihen, että nykyään kyllä aika helposti sano, niin siellä tulee joku litania, se voi olla joka kerta ihan erilainen, mutta kyllä se yleensä, että mikä on tämä, kenellä mä nyt niinku puhun, että se on vähän erilainen puhua niinku yläasteikäisille kuin sitten, että sulla on joku pankinkaan tai jonkun yhteistyökumppaninkaan miitti ja sun pitää siinä niinku vakuuttaa, että minkä takia, että se aina freimaat vähän sen yleisön mukaan. Mä en tiedä, onko se hyvä ja huono, mutta tietyllä tavalla tunne se yleisö, mutta tietysti tärkein on just se, että tunne itsesi, ja se on niinku kaiken A ja O, mutta sitten, että kuinka helppo on tuntea itsensä ja omat niin. Jep. Niin no. Sä sanoit tuossa, että se uskottavuus on eikö sä sanonut, että se on 1 3, se, mikä siinä puhumisessa on? Ja tiedätkö miksi mä en sanonut niitä muita 3? No. Koska mä rehellisesti mä nyt muistan, mä just sanoisin, että tää on tällainen Sokrateen 3 kärki, onko se nyt logos, patos, etos, ja nämä niinku opetellaan kyllä kaikille jossain vaiheessa. Uskottavuus on 1, toinen on niin, mitenkään, se niinku liittyy siihen aiheeseen, mutta, ja hetkinen. Joo, kato. Ei, tää on ihan niinku muutenkin mielenkiintoista, pitäisi kyllä tietää. Mitä muuta vielä noista puhujakeikoista? Onko sulla niinku just semmoinen joku tietty aihe just nimenomaan, mistä sä aina puhut, vai onko sulla jotain vaikka 3 eri puhetta, mitä sä aina pidät, vai? Mulla on nyt ollut, että tähän viime kesän settiin mä loin just 1 puhesetin, ja se on niinku uskalla heittäytyä. Se on englanniksi, mä oon sen joka kerta vetänyt, se on Dare to Dive, ja siinä käydään läpi, että miten sä omat haasteet, omat pelot, omat uskomukset muutat voimavaroiksi. Ihan hiton hyvä. Eli se on sellainen kuin mun oma käytännössä polku, mutta, ja tää on hauskaa, että miten se alkoi, oli se, että mä ekoilla kerroin, mä tunsin, että ei mulla on niinku, mulle ei ole story, että en mä niinku voi puhua itsestäni, niin sit mulla oli se sama käytännössä map of daring, eli uskalluksen kartta, minkä mä kävin läpi 5 pointtia, ja jokaisessa mä kerroin eri henkilöistä, niinku tunnetuista henkilöistä. Mulla oli siellä Steve Jobsia ja niin Kobe Bryantia ja Amelia Earhart, joka oli ensimmäinen naispuolinen, joka lensi Atlantin yli. Eli tällaisia niin kuin tunnettuja henkilöitä. Mä otin sieltä aina 1 pointin. Sitten mä tapasin tällaisen puhujakoutsin ja se sanoi, että hei, että kaikki puhuu noista. Että, niin kuin, puhu itsestäsi. Se on kiinnostavaa. Ja vasta nyt oikeastaan niin kuin tämän vuoden puolella, että kaikki viime syksyn keikat, mä puhuin aina jostain muista. Sitten vähän ehkä peilasin niin kuin omaa storya. Että näin hän on tehnyt ja näin mä
tämä on mitä mä opin tässä. Et kyllä siellä aina oli se mun story, mutta sitten taas tänä vuonna ne on ollut vaan se, että tämä on mun story. Ja sitten niinku ounaa sen. Ja sitten hauskaa oli just se, että että palautteet kannattaa kysyä, palautteet kannattaa, niinku mitä ikinä tekee, niin niistä oppii. Mutta sitten just tämän vuoden keikkaan tuli esimerkiksi kommentti, että ihan kiva, että puhuit itsestäsi, mutta olisi kyllä kiva kuulla myös niinku jotain muita tunnettuja henkilöitä, miten ne on käytänyt tätä. Sitten mä olin, oh my god, että tämä oli just se, mutta sä et koskaan voi niinku palvella kaikkea. Niin. Tiedätkö mitä? Tähän vielä mun pitää sanoa. Kun sanotaan, että asiakas on aina oikeassa, Joo. niin mä just näin ihan sikahyvän jutun liittyen tähän, ja tämä vähän liittyy tohonkin juttuun, että myöskään aina ei voi periaatteessa siihen ihmisen palautteeseen ja niihin niin kuin tukeutua. Tavallaan, että jos se otti esimerkin siinä, minkä mä kuulin Applen, eli oli BlackBerryn puhelimet, muistatte varmaan, ja niillähän oli se näppäimistö siinä näytön alhaalla, ja kaikilta asiakkailta kysyttiin sillä, että onko tämä niinku oikeasti hyvä, tykkäätte. Sitten kaikki oli sille, että tämä on niinku parasta, että tätä parempaa ei voi olla. Ja sitten tuli Apple, ja ne teki sen, kosketusnäytös oli se, ja oli se pois. Ja yhtäkkiä kaikki totesi, että Applenhan on paljon parempi. Mutta pointtina tuossa on just se, että vaikka sä kuinka kysyt ihmisiltä, mutta kun ei tiedä paremmasta, eli tavallaan sun pitää myös, niin kuin, no siinä sä sanoit, niin kuin yrittäjänä innovoida, tuoda, sun pitää tuoda ihmisten eteen niitä uusia asioita, jotta myös voidaan niin kuin oppia tavallaan tykkäystään uudesta. Tietenkin toi nyt silleen vähän, mutta tavallaan myös on niinku tohon, että ehkä loputtomiinkaan silleen voi kysyä palautteetta ja mikä on hyvä ja näin, mutta sitten taas toisaalta jossain kohtaa ehkä pitää miettiä itsekin silleen, että hei, ehkä jos mä tuon tähän jotain niinku ihan uutta, keksin jonkun ihan oman jutun, ja vaikka tämä ehkä menee kaikkeen niinku neuvoista palautteesta vähän ohi, mutta porukka ei välttämättä tiedä tai nähnyt tällaista, mutta ne saattaakin tykkää siitä. Just näin. Ja toi on myös yrittäjyyden sellainen, että kaikki on riski, kaikki uusi, jos sitä ei ole ollut, se on aina riski, mutta se on just se, että me halutaan kokeilla sitä, me halutaan vähän, tai varsinkin startup-yrittäjyys, että sä haluat päästä sille seikkailumatkalle, että voidaanko me tehdä tästä joku iso juttu. Kyllä. Mutta palaten, mä olin aika haku teillä, eli tämä on Aristoteleen retoriikka, 3 pointtia, ne oli oikein, että etos, patos ja logos. Etos on se, että se puhe käytännössä myös viittaa, että mikä on se olemus. Se on just se uskottavuus ja sä henkilönä. Niin, itsevarmuus on semmoinen. Just näin. Sitten on patos, ja se on se, että hyvä puhe, niin se menee käytännössä kuulijan tunteeseen. Että se vaikuttaa siihen, sun pitää tunnepohjalta, sulle pitää tuoda se fiilis, että ei vitsi, tää on hyvä puhe. Ja sitten 3 on logos, ja se tarkoittaa, että se käy järkeen. Eli siinä, että se ei riitä, että sä herätät tunteita, vaan siinä pitää olla myös joku looginen rakenne, joku aihe, joka oikeasti käy järkeen. Niin siinä on ne 3 pointtia. Nyt opittiin taas kaikki vähän lisää, ja nyt koitetaan muistaa nämä niin viikon päästä uudestaan taas. Mutta kyllä tuo niinku just se, että sä vaikutat siihen tunteeseen. Mä sanoisin, että tämmöisessä niinku puhumisessa, yleisölle puhumisessa, okei, sulla on isompi yleisö, sä pystyt vaikuttaa enemmän moneen, mutta sitten kun sä esimerkiksi valmennat jotain, vaikka tälleen niin kuin 2 psyykkinen valmennusvastaanotto tai tämmöinen, niin siinä sä pystyt kuitenkin elää sen toisen, niin kuin kysellä siihen liittyviä kysymyksiä. Ja se on myös magea siinä, että sä näet niiden kysymysten avulla sä pystyt tietyllä tavalla pussiin sen. On jotain ongelmia. Mun mielestä tämä uskottavuuteen kanssa liittyvä homma on se hauska tuolla kurssilla. Siellä sai osallistua siinä kaikkien edessä vapaaehtoiset semmoiseen valmennukseen. Se Antti Peltonen, se kouluttaja piti. Ja se oli just semmoinen tilanne, että en todellakaan haluaisi mennä tuohon, mutta mä jotenkin olin silleen, että no mä oon vapaaehtoinen. Just näin, aina pitää olla ja sitten mut kysyttiin, että mitä mä haluan. Mä silleen, no psykologia kiinnostaa, mä haluan opiskella psykologiksi ja näin. Ja, no miksi sä vois tehdä näitä juttuja vaikka sä et ole psykologi. Mä sanoin, no ei, musta tuntuu, että mulla ei ole uskottavuutta näin, ja sitten keskustelu jatkuu näin, ja sitten jossain vaiheessa kysyi, että niin, että sä oot niinku entinen painija, mitä sun mielestä tämä painiura tuo sulle tähän näin. Sitten mä oon silleen, no tuo se uskottavuutta, ja näin. Sitten se on se, että niinku, just näin. Hetkinen, sanoit, että se tuo uskottavuutta, sä just sanoit, että
sulla ei ole uskottavuutta. Sitten mä oon silleen, että ei vittu, mä oon itse niin kuin sanonut nämä asiat. Se ei ole kertonut mulle. Se tekee vielä paljon isomman vaikutuksen jotenkin. Yeah. Just näin. Ja siinäkin varmaan tuollaisessa valmentamisessa, niin että vaikka ne oli nyt niinku retoriikkaan liittyvää, niin silti, että kyllähän sekin on, että miten sä vaikutat yksittäiseen henkilöön, niin ihan sama juttu, että sulla on se oma uskottavuus, sä yrität sen tunteeseen, sen järkeen vaikuttaa, ja sillä tavalla sä saat sen muutoksen aikaiseksi, mutta sitten, että olisi sit puhe tai olisi se sitten tällainen niin valmennus, mutta ihan sama niin kuin somekontentti. Että totta kai se on nyt mennyt sellaiseen tosi hypernopeeseen juttuun, mutta ehkä niin kuin, että mitä mä haluan myös jatkossa niin kuin tehdä on se, että hei, mä haluan kertoa hyviä tarinoita ja hyvä, niin kuin, että näissä on joku idea, joku punainen lanka siellä on, että se vedotaan siihen tunteeseen. Että se on niin kuin aina kombinaatio noista kolmesta, mikä ikinä se kontentti sitten on. Tiedätkö, kenelle mä nostan hattua? On mun mielestä tosi taitavia niin kuin yleisö edes. Stand-up-koomikot. Siinä on kyllä niin kuin taiteenlaji, mikä on vaikea varmasti oppia kunnolla, mutta ne, ketkä on niin kuin oikeasti hyviä, se miten ne pystyy ottaa se yleisön niin kuin haltuun ja miten luonnollisia ja karismaattisia oikeasti ne on siellä lavalla, se on jotenkin ihan sairasta. Mutta Kela, ne on tehnyt 10 vuotta sitä yhtä tunnin settiä. Ne on, ne oikeasti 10 vuotta saat sitä yhtä tunnin settiä, saat siellä niin kuin bit by bit, yksi läppä, tämä toimii, miten mä muutan tätä, että tämä toimisi paremmin, tämä menee roskakoriin. Ja oikeasti, että noi niinku parhaimmat isommat, ne joilla on näitä Netflix niin spessuja, niin sitä yhtä settiä, se voi olla, että siihen on käytetty niinku todella paljon aikaa. Totta. Ja sitten kun ne niinku, että okei, tämä oli hyvä, mitä se seuraava? Sitten saa aloittaa taas, niinku, että nyt nollista, mutta käytännössä taas sitä uutta juttua keräämään, siinä menee aikaa. Niin, mutta jossain vaiheessa ne on mennyt ekan kerran sinne. Ja mun mielestä se on vielä niinku kuumottavampi tilanne, että sun pitää mennä naurattaa sinne lavalle ihmisiä. Tai mun mielestä se on kuin se, että sä meet vaikka pitämään puhumaan. Se lähtisi jotenkin itseltä niin, että pitää olla niinku siellä uskottava. Mutta sitten kun sä meet, sun tavoite on saada ne nauraa ja yleensäkin odottaa, että sä saat ne nauraa, niin siinä sä asetat itsesi aika ja sitten kun sä epäonnistut, niin se on kova isku. Se on, en ole koskaan kokeillut, enkä tiedä haluanko, mutta pitäisi ihan varmasti kokeilla, mutta niin, kuulostaa erittäin haastavat, mutta niistä voi aina oppia. Todellakin. Kyllä. Mites, joo. Äänittääkö vielä? Mä olisin hyppää vähän rutiineihin. Silloin kun kuvattiin munkin kanavasta videoa ja me käytiin niinku, tai mä oikeastaan heti jo silloin, no en silloin, mä oon aina ihaillut sitä, sähän kävit sunkin omalla kanavalla niitä rutiineita ja kaikki eri keinoja läpi, että miten saa niinku itsestään oikeasti eniten irti. Ja silloinkin oli tosi hyviä ajatuksia. Miten kun mä nyt palaan tässä kaikki sun vanhoihin tube-videoihin, missä teit kaikki niitä pie-chartteja ja sulla on ollut vaikka ja mitä, niin kun sä oot kaiken näköisiä juttuja kokeillut. Ootko sä päässyt johonkin johtopäätökseen, että mitkä on parhaita rutiineja, mitä jollain voi oikeasti olla? Olit sä sitten yrittäjä tai ihan duunari? Tämä on tosi kiinnostava. Ehkä tässä mennään, mistä me vähän jo puhuttiin just siihen, niin kuin, että siihen ensimmäiseen kysymykseen, että kuka sä oot. Niin kaikkien pitäisi kysyä, kuka mä oon, ja sitten miettiä, että okei, tunne itsesi, mitkä on just mulle ne parhaat rutiinit. Että niin kuin, että varmasti on, tätä on varmasti niin kuin tutkittu, että mitkä on niin kuin yleisesti kaikille toimivat parhaat rutiinit, mutta ehkä se lähtökohta on se, varsinkin kun rutiinien luonti on niin haastavaa, sä et voi yhtäkkiä vaan ottaa 10 rutiinia ja nämä mä haluan nyt uuden vuoden alussa, näitä mä teen nyt joka päivä tänä vuonna. Se ei vaan toimi, se tulee niinku feilaa aina, niin siinä pitää olla tosi tarkka, jos oikeasti haluaa luoda sellaisia niinku elämänkestäviä rutiineja, niinku, että mistä aloittaa ja minkä ottaa, minkä, niinku, että siinä pitää tuntea itsensä, pitää priorisoida. Ehkä kuitenkin, jos mietitään niinku sitä pohjaa, mikä luo niinku pohjan kaikelle aikaansaamiselle tai hyvälle elämälle, niin siinä on niinku muutama juttu, mistä mä aloittaisin. Ja kyllä varmaan niinku tärkeimpänä on uni, ravinto ja treeni. Ja noihan on silleen, että ne tulee vähän käsi kädessä. Ainakin mulle, että
jos mä treenaan hyvin, niin silloin mä myös nukun paremmin, ja kun mä nukun paremmin, silloin mä myös syön paremmin, ja kun mä syön paremmin, silloin mä haluan treenaa, ja mä voisin niinku kääntää ton ihan miten tahansa päin, että jos mä nukun hyvin, niin silloin mä treenaan hyvin, kun mä treenaan hyvin, mä syön hyvin. Mitä ikinä sä ton pyörität, niin se vaan, ne menee käsi kädessä, että kyllä mä niinku, noi on se pohja, mistä mä lähtisin ennen kuin mä alan jotain, että petaa sänky tai juo vettä tai ei kännykkää iltaisin tai ei kännykkää ensimmäisen tuntin päivänä tai meditoi tai päiväkirja. Nämä on kaikki sellaisia, mitä mä aika usein teen ihan automaattisesti, koska mä alan huomaamaan, että okei, jos mä en ole nyt tehnyt jotain, vaikka laittanut ajatuksia ylös vihkoon, niin sitten mun ajatukset on mun päässä ja sitten mä oon vaan tosi niin kuin sekasin. Niin sen takia, että siitä on tullut mulle myös, että nämä on aika sellaisia kriittisiä tapoja, mutta sitten toisaalta joskus tulee kesäloma ja mä oonkin vaikka kuukauden tekemät yhtään mitään noista, ja sitten mä oonkin tosi fine, mutta sitten jossain vaiheessa mä oon tuntee, että okei, oonko mä nyt liikkunut tarpeeksi, oonko mä nyt nukkunut hyvin, ja sitten se pikkuhiljaa taas huomaa sen, että mun on pakko palattava näihin omiin juttuihin. Joo, siis toi mitä sä just sanoit, että noi 3 asiaa, se nukkuminen, ravinto, liikunta, ne on vähän niin kuin ne 3 tukipilaria, ja mun mielestä se on mä oon niin 100% sun kanssa samaa mieltä, että ne pitää oikeasti olla kunnossa, että sä löydät niihin nimenomaan niin kuin ne hyvät rutiinit. Ja vielä noista kaikista muista, koska me ollaan paljon kokeiltu kaikkia ja ollaan innostuttu noista myös ja ollaan ladattu niitä produktiivisuusäppejä ja sinne laittaa, tiedätkö just, että mäkin muistan, mulla oli yhdessä kohtaa aamulla oli silleen, että kun sä heräät, siinä oli, että juo tämän verran vettä, check. Heti herät, petat sänky, check. Käy tälleen paskalla, check. Pese hampaat, check. Siinä on joku 100 asiaa ennen kuin mä alan oikeasti tekemään siis mitään. Joo. Toi on paha, kun just mäkin latasin ne appit ja sit mulla meni oikeasti niihin aamurutiineihin se 1,5 tuntia ja sit mä pääsen hommiin. Sitten mä jonkun videon katoin ja joku sanoi siellä, että paras aamurutiini koostuu 3 tai 3 asiasta. Mä ajattelin, että toi on ihan hyvä, koska 15 asiaa kun siinä on, niin aamurutiinit vasta tehty ja mennyt vaikka kuinka paljon aikaa. Just näin. Millainen on sun aamurutiini? Vaihtelee tosi paljon, että ei ole mitään täydellistä yhtään aamurutiinia, mitä mä aina teen. Tällä hetkellä mä oon tykännyt treenata aamuisin, mutta tääkin nyt, että joskus on 2 kertaa viikossa, joskus on 4 kertaa viikossa, mutta se treeni yleensä sit alkaa 7.30, niin se tarkoittaa, että mun herätyskello on 6.45, ja sitten oikeastaan silloin vaan herään, peseen hampaat, laitan treenikamat, ja sitten mä jotain snackia otan, että on vähän hiilaria kropassa ennen sitä treeniä. Sitten jos mä menen koululle tai duunille suoraan, mä pakkaan niin kuin laitan kamat siinä valmiiksi. Et mulla ei ehkä enää se aamu ei välttämättä ole se, että nyt mä stäkkään kaikki mun tavat siihen, vaikka joskus mä tykkäsin just siitä, että mulla on se hampaiden pesu, että se on niinku kivenkova, niin sit mun kannattaa siihen päälle laittaa se, että heti sen jälkeen mä kirjoitan vaikka päiväkirjaa, mutta mä kyllä mulla on noihin tapoihin vähän sellainen sääntö, just se 80%, että mä muistan silloin skidinä tai joku 15, 16, 17, 18, 20, siihen asti 5-6 vuotta mä olin tosi tarkka, että mä oikeasti pyrin pysyä 95-100% mun tavoista. Mutta nyt mulla on se, että se on se 80% ja mä träkkään tosiaan vihkoon mun niitä tapoja, mutta että se on tosi fine, mä oon just lounaalle, että mä vedin, vaikka mä tavoitteena on, että mä syön puhtaasti, niin sit mä vedin siinä se suklaan kierteen. Kuulemma niitä on näkynyt nyt somessa, mä en ole nähnyt kertaakaan, mutta lounasseuraavainen sanoi, että mä ottaisin ton, ja sit mä otin sen ja se oli tosi hyvä, mutta nyt tää tarkoittaa sitä, että mä en saa mun ruoka plussa, että puhdas ruoka, mä en saa siihen, ja se on super fine, ja tätä mä oon yrittänyt myös opetella tässä viimeisen ehkä 3-4 vuoden aikana tällaista tasapainoa, Joo. mutta hauskaa on se, että että me ollaan tosi erilaisia me ihmiset, meidän pitää tietää, mikä toimii meille, koska jollekin se toimii vaan, että se on tosi mustavalkoista. Vaikka nyt otetaan alkoholin kanssa, mä juon siis tosi vähän, mutta esimerkiksi yhdessä kirjassa just se oli, että mä en muista kenestä tämä esimerkki nyt oli, mutta just, että mä oon päättänyt, tai että se on että se menee niin 0-100,
että mulla on parempi olla vaan ilman. Ja jollekin se sokerinkaan on sama, että mulle varmaan paras toisi, että mä vaan päättäisin, että mä oon ilman vaikka karkkia. Ja sit mä oon ollutkin pari vuotta, silloin kun mä pelasin foodista, mä oon ilman karkkia, se oli tosi fine. Mulla piti olla sellainen mustavalkoinen ajattelutapa, että mä joko teen tai joko en tee. Kun taas mun tyttöystävä on sellainen, että se voi ostaa, niin kuin on vaikka menkat, se ostaa karkkia, sipsiä, limua, pullaa, jätskiä, se ostaa kaikkea niitä. Sitten se ottaa jonkun yhden lusikaisen jätskiä, 3 karkkia, 1 sipsiä ja dippiä, sitten se on fine. Ja sitten mä tuun sinne ja nyt kun meillä on tätä, niin kaikki nämä pitää syödä ja nyt äkkiä. Eli mulla ei ole mitään balanssia sen suhteen, ja sitten taas Ellalla on sellainen, niin se voi olla kaapit ihan tämän karkkiin, ja sitten se, niin kuin, että no mä otan nyt 1 suklaapalan tähän jotain. Ja mulla ei ole niin kuin mitään sellaista. Ja sitten mä oon yrittänyt just opetella sitä, että okei, että nyt mä elän niin kuin Ella, ja mä elän tämän tasapainoisesti, ja sitten niin kuin, että se ei vaan sovi mulle. Ja toi on ehkä se isoin oivallus, että meidän pitää tuntea itsemme, ja se on tosi fine, mikä ikinä sä olit se mustavalkoinen, tai olit se sitten sellainen tosi tasapainoinen, niin mikä sopii sulle, niin ehkä, niin kuin, että se on se kaikkein tärkeä oppi rutiineissa myös. Toi on hauska, kun sanoit, koska mä muistan, sulla oli todella vahvat niin kuin ne sun, että näin tehdään, ja sä nimenomaan kun sanoit, tosi mustavalkoista. Mutta yksi kysymys ehkä, mikä mulla tuli sen niin kuin osalta, että kun sä mietit silloin, palataan hetkeksi sun elämässä sinne, kun sä olit se 18-20, sulla oli tosi tarkat kaikki rutiinit, ja sä et luopunut niistä, sä oikeasti pysyit niissä, versus nyt, niin tuntuuko susta, että silloin ne kaikki sun rutiinit ja tavat, niin auttoi sua saamaan enemmän aikaiseksi kuin nyt? Niin kuin niitä asioita, mitä sä halusitkin saada loppupelissä aikaiseksi. No toi on tosi tärkeä lisäys toi niin kuin viimeinen, että ehkä joo enemmän aikaiseksi. Että siellä oli sellainen tosi kurinalainen päivärytmi, tai mä luulen, että niin kuin kohokohta on varmaan just siinä 2018 syksy, kun mä teen niin kuin päivittäistä vlogia, mä pelaan foodista, ollaan nousemassa niin kuin 2, mä coachaan joka viikko, mä teen niin kuin mainosvideoita, mä oon just aloittanut opinnot Hankenissa, siinä oli vaan niin paljon käynnissä, ja mulla oli ne rutiinit, ja totta hitossa mä sain paljon aikaiseksi, mä muistan, mä olin silloin niin kuin aika tikissä, ja mä katsoin niitä vanhoja videoita, se oli niin kuin, että mulla oli tyyli 5:30 herätys, mä editoin siinä pari tuntia, sitten mä menin salille, sitten mä menin kouluun. Joo, mä muistan. Niin kuin, että mä sain ehkä enemmän aikaiseksi, mutta saiko mä niitä oikeita asioita, tai just toi niinku lisäys, ja just se, että niinku mun mutsi vaan sanoi siitä, että koska mä asuin silloin himassa, ja se sanoi, että kyllä sä olit täällä himassa, mutta sä et ole vaan läsnä, että mä olin niinku omassa sellaisessa kuplassa elin, että mä tulin niinku paikkoihin, mutta sitten ehkä koko aika mun raksutti, että okei, mitä mä niinku kuvaan tän, ja onko tässä videolle hyvä juttu, ja mitä mä teen seuraavaksi. Eli nyt mulla on sellainen niin kuin tasapainoisempi lähestyminen, varsinkin niin kuin ihmissuhteisiin, että se on niin kuin verrattuna siihen 2018, niin en mä hengannut siellä kavereiden kanssa, tai ei mulla ole parisuhdetta, niin kuin, mutta sitten toisaalta tämä on hauska, tää on, niin kuin, koska että me opitaan koko ajan lisää, nyt mulla on taas sellainen tunne, että nyt kun mä oon tässä niin kuin 3-4 vuotta vähän seilailua, vähän tehnyt eri juttuja silleen, että ollut startupissa ja kuitenkin palannut taas opintoja ja tehnyt enkuksi kontenttia, suomeksi kontenttia. Nyt mulla on sellainen fiilis, että ei hitto, mun on pakko päättää joku juttu, mihin mä keskityn nyt, oli se sitten edes 2 tai 3 kuukautta. Niin kuin yksi eksperimentti, satsaa kaikki siihen ja katso sitten sen jälkeen, miten menee. Eli mä huomaan, että nyt mä oon seurannut niin pitkään, että nyt mä haluan, te olette varmaan tämän 75 Hardin kuullut tai ehkä jopa testannut niin kuin haasteen. Niin kuin, mulla on jotenkin silleen niin kuin kutsumus siihen, että nyt niin kuin, pakko testaa jotain tuollaista, niin kuin, joka vaatii itsekuria. Ja sitten taas tietää, että oliko se huono vai hyvä kokeilu. Tämä on niin kiva keskustelu, koska mä siis on kamppailu ja kamppailu edelleen noita ihan samoja asioita. Ja musta tuntuu, että se on ehkä vielä yrittäjän semmoinen vaiva monesti. Mutta mulla on nimenomaan tässä oikeasti aika monta vuotta tavallaan tuntunut siltä, että nimenomaan just kun sä sanoit, mun mielestä se oli hyvä sana, seilailu. Ja en mä niin kuin sano, että tavallaan, tai mä en halua nähdä sitä myöskään, että se olisi niin kuin tosi negatiivinen asia, koska on kuitenkin saanut niin kuin asioita aikaiseksi ja tehnyt ihan kivoja juttuja. Mutta sitten niin kuin, mulla oli tossa muutama ajatus sille, että mä oikeasti grindasin niin kuin ihan sairaasti. Siis sillä lailla, että niin kuin,
en mä nähnyt ketään ja oikeasti oli vähän niin kuin jopa välillä silleen, että kun niin kuin Noorakin piti tehdä jotain, mä silleen, että kun mun pitäisi niin kuin grindaa ja tälleen. Yeah. Ja onhan se niin kuin, kyllä onneksi itsekin on nyt löytänyt enemmän semmoista tasapainoa ja täytyy kyllä sanoa, että varsinkin se viime vuosi niin kuin sen grillin osalta, kun siinä oli niin paljon uutta ja se oli tosi stressaavaa, että tavallaan niin kuin, no Antikin kanssa ollaan just juteltu, mutta semmoinen, niin kuin, että mun oli tosi vaikea monesti olla oikeasti läsnä kanssa. Mä koko ajan niin kuin jotain stressasi. Mutta ehkä tosta tuli, melkein pitäisi lyödä kättä päälle sille, että nyt yritetään fokusoida oikeasti vaan ihan muutamaan niin kuin juttu oikeasti sillä lailla. Ja ei ainakaan niin, joku tietty ajanjakso, otetaan vaikka kuukausi 2 ja sovitaan, että ei seilailla. Nyt vaan otetaan se joku juttu, mitä haluaa tehdä. Se on niin helppo sanoa. Niin, se vaan. Oliko toi seilailu niinku, meinasitteko se niinku sitä, että ei ole oikein ollut semmoista määränpäätä vaan tehnyt? Vähän se on niinku tuuliviiri, että se niinku, että mun mielestä elämässä pitää olla niinku avoin uusille jutuille ja tietää, että aina voi muuttaa sitä kurssia, mutta ehkä mulla niin, no kokonaiskuvassa se on just, että saanut hyviä juttuja tehtyä ja ollut niinku, elämä on hyvää ja siellä on niinku, huokosuus on ehkä sellainen sana, että siellä pitää olla sellaista joustavuutta, huokosuutta, varsinkin jos tekee luovalla alalla duunia, koska jos se menee sellaiseen niinku, Excelin pyörittämis tik, mitä monella niinku, konsultilla tai finanssialalla työnteko välillä on, ja se, niinku, se suorittaminen vähän niinku, kuuluu siihen, mutta se on ihan fine, koska sun ei välttämättä sä et tarvii sitä luovaa metsässä oleilua tai vähän sellaista niinku, hengittämistä, niin se on tosi tärkeää, että se on siellä, mutta ehkä mä tarkoitan sitä, että just sellainen, että mä en ole sitoutunut täysin mihinkään, niin mä oon vähän mennyt niin kuin seilailu ja mennyt tuuliviirin lailla niin kuin eri puolille ja en ole niin kuin vaan pysynyt jossain tietyssä jutussa niin pitkään kuin oisin halunnut. Ja sama, vielä pakko sanoa, itsellä on kanssa ollut se, että mä oon innostunut aina tosi helposti monesta asiasta. Se on tavallaan siunaus, mutta myös omalla tavalla kirous, koska se on osittain aiheuttanut mulle myös sitä, että mä seilailen. Eli ollaan tehty vaikka jotain projektia, niin kyllä mä muistan, kun grillin aikaa silleen, että mulla tuli siellä vaikka just semmoisia ajatuksia, että ei vitsi, että hei sen ei tarvitse olla edes iso juttu. Mä näen jonkun reelsia on silleen, että hei tässä olisi ihan tämmönen hauska business-juttu. Sitten mä oon silleen, että okei, mulla onko heti raksuttaa, tosta voisi olla idea, mä innostuin tosta, pitäisikö mun vähän testaa tota? Niin kuin, että tulee tommosiakin asioita mulle helposti. Että semmoinen yli-innostuneisuus monesti asioita kohtaan. Ja niin kuin mä sanoin, tavallaan se voi olla myös hyvä juttu, mutta sitten tavallaan sitä pitää oppia jotakin kontrolloimaan. Ja se on ollut se mun ehkä isoin syy myös sille, että miksi mä oon monesti seilailu. Mutta niin kuin toi sana seilailukin, niin se saattaa kuulostaa negatiivisemmalta, jos tietysti kaikki haluaa johonkin määrän päähän. Mutta niin kuin, jos se määränpää olisi se ainoa tavoite ja se on se pääjuttu, niin sittenhän seilailu on vähän huono. Eikö mieluummin pitäisi mennä suoraan sinne eikä vaan seilailla? Mutta kun on ymmärtänyt tässä, tai koko ajan vähän enemmän ymmärtää sitä ja huomaa, että se määränpää kuitenkin se ei ole oikeastaan se tärkeä juttu, vaan se matka, kun sä oot menossa sinne ja sä yrität mennä sinne määränpäähän. Niin yhtäkkiä kun miettiikin, niin onko se seilailu sitten enää niin paha homma, kun se onkin se matka. Jep, ja sitten itse asiassa tästä tullaan myös siihen, mistä mekin ollaan juteltu, että jotta sä pääset, että vaikka olisi niin kuin sinänsä joku paikka, mihin sä haluat päästä, niin ehkä se on osa sitä, mehän puhutaan siitä omasta, oliko se time zone, se. Kyllä, joo. Että tavallaan se, että jos vaikka sun määränpää on se joku tietty juttu, missä sä näet, että sä haluat joskus olla, niin ehkä, jotta sä pääset sinne, niin se vaatii kaikki näitä asiat, mitä sä oot nyt elämässä aikaan tehnyt. Kaikki mahdolliset seilailut ja asiat, mitkä tuntuu ehkä tällä hetkellä siltä, että mun ei olisi pitänyt tehdä niitä, vaikka sun nimenomaan oikeasti olisi aina pitänyt tehdäkin ne. Mun mielestä se oli niin hyvä just se, että me kaikki eletään meidän niin omalla time zoneilla ja joku saattaa olla, tiedätkö, 30-sen jonkun menestyvän firman toimari, mutta menehtyy 50-vuotiaana. Joku taas on vasta 50-vuotiaana, saa jotain ja
joku, niin kuin tiedätkö, että me mennään, kaikilla on niin omat elämät, ja tavallaan niin kuin, mäkin haluan niin kuin uskoa sit kuitenkin siihen, että mä menen just nyt siellä, missä mun pitää mennä. Just vaikka niin. Välillä ehkä epäileekin sitä, että niin. Teekö mä niitä oikeat ratkaisuja. Niin sehän oli just toi, minkä asian kanssa itsekin on kamppaillut tuossa niin kuin myöhässä elämässä, kun on tehnyt jotain juttuja, mihin on kuluttanut vuosia, mutta niistä ei tullutkaan se juttu. Siinäkin on niin hyvin sanottu se, että sä oot myöhässä, jos sä vertaat, niin sä oot myöhässä johonkin verrattuna, jos se on ihan täysin samalla polulla sunkaan, mutta kun ei ole semmoista ihmistä, joka on sillä samalla polulla. Sä et ole myöhässä mistään, sä et ole liian ajoissa, sä oot just niin kuin ajoissa. Ja sitä kautta mäkin olen saanut sen. Mä opiskelin rakennusarkkitehdiksi. Se juttu ei ollut niin kuin ollenkaan mulle. Mä otin loparit. Mä mietin, että mulla meni 5 vuotta elämästä hukkaan sinne, mutta sitten kun mä järkeilin ja mietin, että ei ne nyt hukkaan mennä. Just näin. Se on johdattanut mun nyt tänne ja nyt rupeaa olemaan selkeämmät hommat. Just näin. Steve Jobs legendaarisessa puheessaan niin yliopistosta valmistuneille aina niin kuin sanoi, että connecting the dots. Se onnistuu vaan jälkikäteen. Sä et koskaan voi etukäteen miettiä niitä. Se onnistuu vaan jälkikäteen. Ja tosta mä oon niin kuin ehdottomasti samaa mieltä, että se on hyvä testaa eri juttuja. Hyvä, niin kuin, että just nyt mä oon niin kuin siinä paikassa, missä mun pitää olla. Ei ole muita vaihtoehtoja. Mutta ehkä mulla on niin kuin tietty sellainen, mitä mä näen negatiivisen tuossa on se, että sit mä en ole, jos mä oon päättänyt jotain, mä en ole välttämättä pysynyt siinä. Mutta et sitten, mä haluaisin, että mulla on vähän enemmän se oma juttu tiedossa. Ei missään nimessä sitä, että tää on nyt se mun ainoa yksi päämäärä, mutta vähän se on niin kuin horisonttitavoite. Ja kyllä mä luulen, että mä oon koko ajan mennyt vähän sellainen horisonttitavoitteet kohti, mutta että ennemmin se, että 3 kuukautta yksi juttu tekee sitä täysiä, kuin se, että aloittaa 3, 4, 5 juttua, tekee niitä kaikkia vähän puolitehoilla. Ja ehkä mulla on mennyt siihen, että mä oon, varsinkin sitten kun on saanut tiettyjä onnistumisia elämässä, niin sitten tulee myös mahdollisuuksia, jotka tuntuu niinku hyviltä. Ja sitten mä oon sanonut tosi paljon kyllää kaiken maailman pikkujuttuihin nyt, mitä mä en olisi esimerkiksi 2019 tai 2020, jolloin mulla oli niinku selkeämpi, mitä mä teen, niin nyt mä ehkä haluaisin myös se, että ihan vaan päässä niinku sitoutuu tietyksi ajaksi johonkin muutamaan juttuun, jotta osaa sanoa ei niille epärelevanteille jutuille. Ja kuitenkin esimerkiksi meillä niinku kauppiksessa monta kertaa puhutaan Peter Druckerista, joka oli tällainen käytännössä yksi tunnetuimpia niin business-ajattelijoita, ja hän on aina sanonut, että ihmiset on tehokkaita, koska he osaa sanoa ei. Että se on ainoa tapa, miten ihminen voi olla tehokas, se, että sä osaat sanoa ei. Niin se pitää vaan niin pitää mielessä, että aina kun sä sanot kyllä, se on aina pois jostain muusta. Toi on kyllä hyvin sanottu. Ei ole tuolla tavalla ajatellutkaan sitä, että se on ainoa tapa. Kyllä, make sense. Tuntuuko susta muuten, että jos sulla olisi nyt tällä hetkellä, jos sulla olisi ihan selkeä päiväduuni, mikä olisi 8-4, siellä on kaikki selvät sävelet, ja sit sä tulisit iltaisin himaa, ja sulla olisi se tietty oma prokkis, mitä sä tekisit, eli nyt olisi vaikka seuraavat puoli vuotta, sulla tavoite, että sä laitat pelkästään sitä Suomi-kontsaa ulos, ja sit kaikki muu aika menee, sit sä treenaat ja oot kavereiden ja tyttöystävän kanssa, sit sä menet duuniin, että tavallaan, että se erottaisi niin kuin, että sulla on päiväduuni, sit se teettää toisen prokkiksi ja sit on muut. Päiväduuni, toinen prokkiksi. Versus, että nyt sit on monesti yrittää vähän silleen, että päivisin vähän mitä, sit iltaisin vähän mitä, milloin vähän. Tuntuisiko suhteen, että se selkäyttäisi sulle? No. Koska mä oon itse vähän miettinyt ja mä oon todennut, että saisinkohan mä, että jos mulla olisi oikeasti nyt, jos mä palaisin vähän niin kuin sinne takas, mitä joskus oli, kun mä kävin siellä Finskillä ja tälleen, saisinkohan mä itse asiassa ehkä jopa nyt taas vähän niin kuin enemmän aikaiseksi ja vähän uutta boostia, niin kuin, että sitten saisi jopa jotain omankin prokkista ehkä enemmän eteenpäin. Voisi olla, mutta mä luulen, että se on enemmän henkinen juttu siitä, että sulla on joku tietty taloudellinen sulla on tietty normiduuni, ja sitten käytännössä sun luova aika, niin sä oikeasti voit tehdä ihan sitä sun omaa juttua, eikä siinä tarvitse stressaa sitä toimeentuloa. Et ehkä mä mä oon miettinyt silleen, että voisiko mulla olla 2-3 päivää viikossa joku, no nyt mulla on vähän ollut niinku koulun kanssa silleen, että koulu menee 2-3 päivää, ja sitten mä saan tehdä niinku 2-3 päivää sitä omaa, ainoa vaan, että sit se koulusta ei tule
fyrkkaa, niin se on eri juttu, että jos olisi duuni, missä olisi vähän sellainen tietty pohjatulo, ja sitten mä voisin keskittyä vaan siihen luovaan niin kuin kaaokseen, luovaan juttuun, ilman sitä, että tarvii miettiä, että okei, että minkälainen kontentti on nyt parasta, jotta mä saan niin kuin seuraavia tiettyjä diilejä. Niin ehkä niin kuin, tolleen mä näen sen, mutta en mä tiedä, mä oon kyllä hyvä, siellä niin isossa kuvassa hyvä käyttää mun aikaa tehokkaasti, ja niin kuin, oon oppinut siihen, että tämä on iso aina probleema se, että monella on se fiilis, että kun on töissä, tai pitäisi olla töissä, tai pitäisi tehdä koulujuttua, niin silloin vähän niin kuin laiskottelee, silloin katsoo TikTokia, silloin tekee vähän turhaa. Ja sitten kun ne on niin kuin vapaalla ja on niin kuin frendejen, perheen kanssa, niin sitten niin on sellainen, ei vitsi, nyt pitäisi tehdä tätä ja tätä ja tätä. Ja mä luulen, että tosta mä oon aika hyvin oppinut, että aina kun mä löydän tai niin kuin tiedostan itteni, että okei, nyt on niin kuin duuni-aika, että kello on niin kuin 8 ja vaikka 6 välissä, niin sitten mä aika usein, jos tulee sellainen, että nyt mä tekee mieli katsoa jotain Netflixiä, niin aika usein mä niin kuin, että hetkinen, tää on nyt se työaika, että nyt sitoudun vaan tekemään sitä duunia, ja sitten illalla se tuntuu vaan niin paljon maukkaammalta se niin kuin oma vapaa-aika, kun sä tiedät, että sä oot tehnyt ne muutamat hyvät syvän työskentelyn duunit, saanut ne jutut aikaiseksi, mitä sä halusit. Mutta tossa on myös se, että oppii sen sijaan, että mullakin niin kuin tehtävälistalla on aina 100 juttua, niin oppii myös sen, että okei, että mikä on se tämän päivän seikkailu, mikä on tämän päivän se tärkeä niin kuin highlight, minkä mä tänään haluan tehdä. Ja kun mä oon sen tehnyt, sit mä oon niin kuin fine kaikkien, niin kuin, että sit mä voin tehdä jotain extra brokkiksi, mutta että se yksi tärkeä juttu, se on tehty, niin sit mä voin illalla silleen chillaa, eikä tarvi niin kuin, että ei vitsi, mä en sitä tehnyt ja sitä tehnyt ja sitä tehnyt. Ja ehkä se vielä, että päivän päätteeksi, varsinkin niin kuin yrittäjien, mutta myös kaikkien muiden niin kuin päivän päätteeksi, sä itse voit päättää sen, että oliko tämä hyvä vai huono päivä. Niin kuin, että se on ehkä ollut, että mulla on ollut sellainen päivän päätteeksi, että ei vitsi, mä en saanut tota. Ja se on tosi negatiivinen ajattelutapa. Mutta sitten sä voit aina kääntää sen silleen, että hetkinen, että mä sain ton. Ja mä voin olla tyytyväinen tähän päivään. Että kukaan muuhan ei tuomitse sua, vaan se on aina sellaista niin kuin itse puhelua, ja sen voi aina kääntää positiiviseksi. Jep, ja ton on huomannut siinä, kun me ollaan tehty niitä viikkopuheluita. Mä tiedän, onko VV sulle kertonut niistä? Mä oon kuullut niistä, joo. Ja videolla on... Joo, niin viikoittain ollaan niin soiteltu ja laitettu tavoitteet, ja sitten seuraavalla viikolla taas katsottu, miten pääsi, niin sitten siinä huomasi, että hetkonen, mulla oli vaikka 5 reeniä tavoite tällä viikolla, ja en päässyt tavoitteeseen. Mä kerkesin vaan 4 kertaa reenaa, niin kuin feilure. Mutta silleen niin kuin kuitenkin 4/5 onnistuminen. Mutta mielessä yhtäkkiä käännät sen, että toi tavoite meni epäonnistui. Taaskaan mä en saanut mitään aikaiseksi. Mutta sitten kun sen toisen kanssa puhun, niin se on silleen, että hei, muista kuitenkin, että sä saat noin 4 reeniä tehtyä, että se on aika kova. Sitten alkaakin miettiä, että niin kyllä itse asiassa. Just näin. Se 4 treeniä ei muutu 5, olit se sitten negatiivinen tai positiivinen. Niin. Mutta se olisi ehkä parempi olla vaan tyytyväinen siihen, koska sitten se kannustaa sitä, että hetkinen, että ehkä ensi viikolla, ehkä huomenna taas uusi päivä. Tuossa nopeasti vähän sivuttiin fyrkkaa, niin mitä raha merkitsee sulle? Kyllä niin kuin tietyllä tasolla merkitsee aika paljon, koska se tuo, niin kuin, että vapaus on kuitenkin sellainen, mitä kohti mä oon aina mennyt niin kuin, myös kaikissa omissa koulujutuissa, duunijutuissa, että mä oon vaan tykännyt tehdä niin kuin omaa juttua, omaa polkua, ja junnuna se onnistuu aika hyvin, koska eli niin perheen luona, ja sit sä maksat niin kuin joitain tiettyjä omia juttuja, mutta hirveästi ei ole kului. Mutta sitten kun on omillaan ja on omia kaiken näköisiä menoja, niin sitten aika nopeasti huomaa, että hetkinen, että kyllähän sitä rahakin pitäisi tulla, ja sitten varsinkin kun on sellaisessa duunissa, missä se ei tule niinku kuukausittain, vaan se tulee niinku prokkiksittain, ja viime vuonna mä nostin tyyliin kerran palkkaa, että sitten nostin kerran palkkaa, ja sitten mä vaan niinku säännöstelin sitä mukaan, kun tarvii niinku säästötililtä henkkohtilille, että vähän niinku nostin palkkaa, mutta sitten kuitenkin ihan eri kuin se, että eläisi palkasta palkkaan, niin kuin moni tekee. Sitä mä en kyllä varmaan pystyisi tehdä, tai mä en tiedä, miten mun käyttäytyminen muuttuisi. Muuttuisiko se siihen, että osaisi säästää hyvin, vai muuttuisiko se siihen, että sit kun sä tiedät, että sieltä tulee se seuraava palkka, niin sitten sä käytät, no on muutas vielä tämän verran. Kyllä rahalla on niin kuin iso merkitys
mä luulen, että sen takia, koska mä en ole sellaisessa pisteessä, että mä olisin saavuttanut sellaisen taloudellisen tilanteen, että kaikki olisi niin kuin easy, vaan kyllä että mun pitää miettiä, mä tykkään myös miettiä, että okei, miten mä käytän rahaa, ja tossakin mä en ole sellainen tasainen rahan käyttäjä, vaan mä oon tosi mustavalkoinen, mä tykkään olla tosi niin kuin pihi, jotta mä voin sitten päättää, että hetkinen, että vitsi, nyt tuli uusi drone, ja mulla on kyllä pari dronea, mutta mä en ole käyttänyt pitkä aikaa, ja tää on nyt hyvä, että nyt mä ostan dronin. Tai että uudella toimistoilla mä oon silleen, että koska mä oon niin pihi, niin sit mä päätin, että ei vitsi, oispa makea, jos täällä olisi projektori. Ja sit mulla niinku mahis siihen, että okei, tilaanpa Voltista nyt verkkokaupasta projektori, ja sit mä katsoin illan leffan siitä projektorista. Mutta se mahdollisti sen, että sellainen mun yleinen kulutuksen taso on niinku tosi nafti. Mä en tiedä, mitä tämä nyt vastasi kysymykseen, mutta tässä on niinku muutama filosofia, niinku, mitä mä seuraan. Jep, sanoit, että se on niin kuin kyllä tärkeä tekijä, mutta onko se sulle tärkein? Ei missään nimessä. Tai siis, että jos miettii noita tube-videoita, niin kuinka paljon, niin kuin, jos miettii mun AdSensea, eli sitä, mitä niin kuin mainosvideoista tulee, no ensinnäkin, että mä pistin AdSensin päälle vasta, 2012 tein ekan videon, mä pistin sen päälle ehkä 2018 tai 2019. Anyway, kuitenkin niin kuin 7 vuotta sen jälkeen, kun mä oon alkanut tekemään videoita, ja senkin jälkeen, niin kun mä oon, esimerkiksi, että mistä suurin osa mun palkasta tulee, niin ne tulee niin kuin yhteistöistä. Ja mä oon kieltäytynyt, tai mä oon niin kuin hyväksynyt ehkä 10% niistä yhteistöistä, mitä mulle tulee. Koska aina tulee kaiken näköisiä, jotka ihan varmasti joku muu ottaisi. Mutta sitten mä ajattelen, että palveleeko tämä mun yleisöä? No ei palvele. Palveleeko tämä mua? Onko tämä sellainen tuote, mitä mä käyttäisin? No ei ole. Ja mä niin aina myös silleen, että mä oon itse käyttänyt niitä juttuja. Ja sen takia useimmat mun yhteistyöt on lähtenyt siitä, että mä oon lähettänyt niin viestin, että hei, esimerkiksi Baronalle 2020 tuli korona, mun melkein kaikilta frendeiltä vietiin kesäduuni. Sitten mä oon Baronalle vaan silleen, että hei, vitsi, että mun kaikilta frendeiltä on lähtenyt kesäduuni, mutta mä katsoin, että teillä on vielä kaiken näköisiä duuneja, niin voisiko tulla vaikka mansikka paikalle, tai niin kuin keräämään mansikoit päiväksi, ja sitten tehdään video, että hetkinen, että kyllä täällä on niin kuin vielä duunia, ja siitä alkoi käytännössä mun ja Baronan 4 vuotta kestänyt yhteistyö, koska meillä on just ne arvot, että meillä on se niin kuin työelämä, se on yksi iso arvo, oppiminen on yksi iso arvo, ja hyvinvointi. Et siinä on 3 arvoa, jotka meidän menee täysin yhteen, niin ehkä niin kuin, isossa kuvassa, jos miettii varsinkin mun kontenttia, niin siellä ei ole kyllä niin kuin, siellä ei ole mietitty sitä, että niin kuin mä siinä alussa vähän sivuutin, että jos tekisi, niin kuin miettii taas sitä AdSensea, jos mä tekisin vaan niitä haastevideoita, niin jokaisesta videosta tulee näyttökertoi, siitä tulee vaikka 4-5 huntia. Sitten mä teen jonkun mun, että vitsi, tää on kiva video, niin kuin mun rutiinit, ja sitten mä katsoin, että okei, mä oon tienannut tää nyt 13,67 €, että niin kuin, okei, mä maksoin tuosta thumbnailista niin kuin 30 €, ja sitten mä maksoin editoille 100 €. Ja mä tein tällä videolla nyt niin kuin 115 € tappioa, plus mä kuvasin sen itse, niin siinä ei kyllä ehkä mennä fyrkkaa edellä, mutta niin, kyllä mä en sano silti, että se raha ei merkitsisi, että totta kai se merkitsee, mutta ehkä tuossa niin kuin luovassa prosessissa myös mä haluan tehdä sitä niin kuin oman näköistä kontenttia, ja sitten jos sinne tulee joku Barona, joka mahdollistaa, niin sitten mä oon silleen, että hei, tää on sika hyvä. Onko sulla raha-osalta tulevaisuudelle jotain niin kuin tavoitteita? No. Oletko silleen miettinyt sitä, vai onko sulle vaikka tärkeämpi vaan se, että ettei vaikka, niitä tavoitteita voi olla mitä eri, että vaikka että mulle riittää, tai että joku haluaa tienaa vaikka sen verran, että sen ei tarvitse miettiä rahaa, mutta sitten kaikkihan voi aina miettiä, että mikä se niin kuin numeerinen summa olisi, niin. vai onko sulla se, että kyllä sä haluat, että sulla on niin kuin 100 miljoonan net worth joskus, vai onko sulle se, että sulle riittää, että sä tienaat vähän vähemmän, mutta että sä saat oikeasti tehdä semmoista, missä sä nautit, ja sulla on todella mukava niin kuin arki ja kaikkea. Ootko sä miettinyt semmoisia? Koska se oli hyvä, Jaakko Haanpäällähän oli aika todella selkeä rahallinen tavoite, että mikä oliko se 24-vuotiaan miljonääri? Jep. Ja silloin niin kuin tosi ehdoton niin. se. Onko sulle se selkeä vai? Ei todellakaan selkeä. Kyllä ihan varmasti mun vanhoista vihkoista niin löytyy ihan joka vuosiluvulle, niin että tähän mennessä on näin paljon seuraajia ja näin paljon videoita tehty ja näin paljon rahaa. Mutta ei missään nimessä ole nyt mitään sellaista.
kyllä mun niinku varmaan jotain suuntaviivoja, tai mä luulen, että se niinku, kaikki on ehkä haihtunut vähän siinä vaiheessa, kun on tajunnut, että okei, niinku tämän verran mä tarvii elämiseen, kun mä saan tämän, mä oon tosi fine, ja sitten kaikki muu on niin kuin bonusta. Mutta sitten aina huomaa, että kun on joitain että on just siinä niin kuin rajamailla, että hetkinen, että nyt mulla ei olekaan ehkä tarpeeksi niin kuin tähän juttuun, mitä mä haluaisin tehdä, niin sitten aina tulee siihen, että ei hitto, että 5 vuoden päästä mä haluan kyllä elää sellaista elämää, mun ei tarvitse miettiä niin kuin tätä reissua tai tätä niin kuin, dinneriä, että nyt meni tonne niin kuin, noin monta hunttia, ja se niin kuin tuntuu tosi pahalta. Että aina, niin kuin, ehkä se tulee aina just sen vapauden kautta, että haluaa, ettei tarvii niin kuin miettiä sitä, mutta että voiko sille laittaa jotain lukui, niin en mä tiedä, jos niin kuin rahalla olisi enemmän merkitys, niin kyllä mä olisin niin kuin hyödyntänyt varmaan näitä mun kanavia myös niin kuin paljon paremmin, ja just tässä niin kuin mainitsin ennen tätä podi-alkuukin, että oli niin kuin sellaisessa miitissä, missä mä vähän niin kuin sparrasin mun tällaista pitch deckia tai mediakorttia, ja sitten mä mietin, että mä en ole käyttänyt mediakorttia 5 vuoteen mihinkään, että mä oon vaan tehnyt diilejä, jotka mulle on tullut, että jos niin kuin, tai niin kuin just se, että jos se raha, tai jos sitä miettisi niin kuin järkevämmin, niin kyllähän sitä olisi paljon enemmän myös myynyt, sen sijaan, että koittaa tehdä joka päivä videon, niin tekisi joka toinen päivä video, joka toinen päivä niin kuin keskittyisi siihen, että saisi jotain niin kuin mielekkäitä diilejä, jotka niin kuin myös hyödyttää sitä omaa yleisöä. Että tuossa voi kaikki aina pohtia, että mitä kannattaisi tehdä, mutta ei ole mitään selkeää, että tässä vaiheessa näin paljon. Ei sit haittaakaan varmaan omaa elämää olisi. Se on mun mielestä hauska, kun kuulee noilta oikeasti niin kuin superrikkailta niiden näkemyksiä niin kuin rahan suhteen, niin pääsääntöisesti melkein kaikki niistä on sillä, että rahalla ei ole niin merkitystä, tai se ei tee onnelliseksi. Se on sen jonkun tietyn thresholdin jälkeen, mutta mä en tiedä mikä se on, kyllä sitä on tutkittu. Niin. Niin. Mutta mä oon kanssa niinku miettinyt sitä, että vaatiiko se niinku oikeasti myös sen, että sä pääset sinne oikeasti niinku niihin miljooniin, ennen kuin sä todellisesti vasta pystyt toteamaan itsellesi, että hei, että tällä tosiaan ei ole niin paljon merkitystä. Tiedätkö, koska sehän niinku, varsinkin niinku niissä videoissa, kun on just jotain niitä kommentteja näkee, niin siellähän on aina, että helppohan miljonääri on sanoa. Niin, kyllä. Mutta onkohan se silleen, että periaatteessa se vaatii sen? Mä uskon, että se on silleen, koska ihan sama mikä tavoite on joskus, kun sä oot silleen, että tää on niinku tavoite, tonne mä haluan päästä. Ja sitten sä pääset sinne. Niin sä huomaatkin, että jes, mutta sä ootkin, että no ei tää nyt niin ihmeellistä ollutkaan, että seuraavaa kohti. Just näin. Ehkä mä voisin niin kuin nostaa yhden jutun, mistä mä oon niin kuin tehnyt myös muutaman videon, mutta se on tällainen niin kuin elämyksellinen miljardööri. Ei edes elämyksellinen miljonääri, mutta just se, että siinä videossa mä myös vähän tämän niin kuin omaa rahankäyttöä niin kuin peilain ja niin kuin viimeisiä vuosia, koska mä olin todella säntillinen niin kuin monta vuotta, että kirjasin kaikki menot ylös ja sijoitin tosi tarkkaan. Sitten nyt mä oon huomannut, että mä en tee enää sitä niin säännöllisesti, tai mä oon vähän niin kuin lepsumpi menojen suhteen, mutta sitten just mä yritin painottaa sitä, että hetkinen, että mä myös painotan sitä, etten mä vaan säästä johonkin, että mä oon 60-vuotias ja sitten jotain, vaan mä yritän myös tässä vaiheessa maksimoida sen rahan ja ne kokemukset, mitä mä saan. Et nyt jos mä haluan tai mä koen, että niinku, nyt mä oon tyyli elämäni kunnossa ja haluan niinku vaikka Kilimanjarolle kiipeilee, niin kannattaako mun tehdä se nyt ja elää vähän niukemmin ja niinku tehdä se reissu vähän niukemmin, vai kannattaako mun oikeasti nyt vaan säästää, jotta mä voin tehdä sen 10-20 vuoden päästä, enkä pysty ehkä nauttimaan niin paljon siitä fyysisestä haasteesta. Tekisit sä sitä edes välttämättä enää oikeasti silloin? En tiedä. Niin, ja olisiko se niin nättiä enää? Niin. Eli siis mä tykkään tosi paljon tosta, ja siis ehkä kun mä mietin, niin tai palaan takas vaikka niihin meidän kuuskonkin aikoihin, niin kyllähän me niin kuin pääsääntöisesti, eihän se niin kuin mitään hirveän hyvää liiketoimintaa koskaan ollut, mitä me tehtiin. Mutta mä oon ikikiitollinen siitä, että mitä kokemuksia siitä on niin kuin jäänyt, ja
se oli niinku yksi semmoinen, se kuitenkin mahdollisti sen, että me pystyttiin reissaan niinku ihan sikaa ja tehdä kaiken näköisiä siistejä tempauksia, ja mulla on jäänyt hälyttömiä kokemuksia, jota ilman sitä en mä olisi koskaan pystynyt tekemään. Et nimenomaan kyllä mun mielestä kans niinku, kuitenkin, tää klisee sanota, mutta kerran täällä ollaan, niin kyllähän niinku oikeasti ei tämä elämä voi pelkästään olla vaan sitä, mietitään, että koko ajan tehdään rahaa, mutta sit sä et koskaan oikeasti koe niitä hienoja asiat, mitä tällä elämällä on niinku tarjota. Että kyllähän niinku, mun mielestä se, mikä sanoit, se kokemuksellinen miljonääri. Niin, kokemuksellinen miljonääri. Kerää vaan rahaa, niin myös kerää niitä kokemuksia. Jep. Mun mielestä toi kokemuksellinen miljonääri on kyllä kans niinku tosi tärkeä monen pitää mielessä, että varsinkin ehkä niinku tämmöisessä nykyyhteiskunnassa, kun tämähän on tosi suorituskeskeistä ja painotaa koko ajan, tai tuntuu, että se on niinku semmoista, että monilla saattaa olla niinku se ajatus, että pitää vaan tästä massia. Mun mielestä toi on kyllä hyvä pitää mielessä, että hei, että ne hienot kokemukset kuitenkin tuo oikeasti kontekstia siihen omaan elämään niin kuin kaikista eniten. Ja mä oon aina tykännyt myös siitä, että mun mielestä se on hauska sanonta, mutta jää myös jälkisukupolville jotain kerrottavaa. Niin. Mun mielestä se on aina niinku kiva, että tavallaan sitäkin jotenkin kiva miettiä, että toivottavasti mulla joskus on lapsenlapsia ja mä voin niille kertoa ukin kaikkia hauskoja kokemuksia, niin kyllä mun mielestä mä näen sen kanssa aika niinku, että voiko silleen antaa rahallista arvoa. Just näin, ja sitten mä just näin jonkun quotein siitä, että sitten kun me ollaan 60-vuotiaat, niin me annettaisiin ihan mikä tahansa rahasumma siitä, että me ollaan niinku tämän ikäisiä, mitä me nyt ollaan. Eli periaatteessa sillä, mitä tahansa rahaa me kerätään, niin se ei koskaan voi maksaa sitä, että me eletään just nyt tämän ikäisin. Niin just että ottaa vaan hetkeä pysähtyä silleen miettiä, että okei, että sit kun me ollaan X-ikäisiä, niin me maksettaisiin ihan mitä tahansa, että me oltaisiin taas niin kuin olisit 20-vuotiaita, 30-vuotiaita, niin funtsii sitä hetkeä ja sitten funtsii niin kuin niitä päätöksiä, mitä nyt tekee, että voisiko nyt tästä tilanteesta ottaa kuitenkin vähän enemmän irti jollain tietyillä jutuilla, niin se ainakin mulle oli silleen, mä oon pari kertaa katsonut sen videon silleen, niin funtsina. Joo, mä näen ton kanssa, se resonoi kyllä, se on, niin kuin ei ole semmoista rahasummaa, mitä sä 60-vuotiaana et antaisit, että sä saisit olla. Se on kyllä kova. Vielä haluan just sen sanoa, että mä oon niinku tavallaan mä oon seurannut sua niin pitkään sitä kanssa, kun silloin oltiin jo aikaisemmin jo tekemisissä. Mä en muista, mitä kautta me ollaan edes niinku tutustuttu alun perin. 6K, tehtiin pari videoa silloin yössä. Niin oli, joo. Niin olikin, joo, just sitä kautta. Ja mä oon niinku aina kyllä ihailu ja digannut sun meiningistä ja jotenkin niinku, ihan niinku rehellisesti, että varsinkin nyt itekin tälleen, niin kuin nyt enemmän kuin alkanut tässä tämän podin ympärilläkin puhua näistä asioista sun muuta, niin mä oon vielä niin kuin entistä enemmän kiinnostunut niin kuin sun jutuista, ja mä oon niin kuin, mun mielestä noin sun puhujakeikkajutut ja mitä sä nyt sun sisällön osalta teet, niin mä ainakin niin kuin tykkään tosi paljon, koska ne resonoi mua. Et sen takia mä sanon nyt myös tälleen niin kuin fanina ja seuraajana, että sen takia mun mielestä se on niin kuin hienoa, että sä oot pitänyt sen sun oman juttus. Että tavallaan palaten vielä vähän sitä, että olisiko pitänyt tehdä jotain enemmän, että olisi kasvanut näin, niin sitten taas ehkä tässä niin näet, että siellä taustalla on kuitenkin näitäkin, jotka on niin tosi myös kiinnostuneet noista jutuista. Niin kiitos. Pidät sen siinä. Mahtavaa kuulla ja myös silleen niin kuin, toihan, jos miettii tubessa, niin kuin harvoin kuulee, koska kaikki on siellä aina pleksin toisella puolella, se on ruudun toisella puolella. Se on palaten myös siihen puhekeikkajuttuun, se on niin makea, että se ihminen on siinä. Niin kuin, ja myös mä arvostan sitä, että sanot sen näin, koska harvemmin kuulee livenä, koska kaikki on aina, että sit se on joku kommentti, että hei, tää oli hyvä video. Mutta sä et koskaan saa sitä, niin kuin, että siellä oikeasti on ihminen, joka katsoo, että sehän on vaan sellaisia digitaalisia lukuja, ja sit sä oot silleen, että oi vitsi, tää video sai 1000 näyttökertaa, niin kuin, että shit, että olipa huono. Mutta sit jos sä oot miettiä sitä, että hetkinen, jos sä pistäisit 1000 tyyppiä tohon, jep. Tai oli se siitä edes 100 tai 500, niin se on aika paljon väkeä. Niin. Ja vaikka sieltä nyt yksi vaan kommentoisi, niin. Kyllä. Että se on katsoja silleen, että hei, että niin kuin, että antakaa kudosta. Se on tärkeää, että antaa kudosta myös. Niin. Kyllä. Mutta jees, on ollut kyllä niin kuin, ihan sika hauska keskustella näistä ja niin kuin, onneksi ei skipattu tätä, koska meillä kävi VVn kanssa mielessä, että me oltiin aika paskan tossa silleen, että hitto, että tulee niin hyvä vieras, että olisi kyllä kiva saada kaikki irti siinä. Me oltiin silleen, että no kyllä me vedetään tämä loppu, ja ei ole kyllä, voin niin kuin sanoa, että ei ole kyllä painanut yhtään, tämä keskustelu on niin kuin
vaan tuonut lisää voimaa tässä näin, ja mä odotan, että mä pääsen taas painaa. Siis Noora äsken laittoi, että ootko elossa, kun mä olin oikeastaan aika rikki, kun mä lähdin. Niin mä oon oikein silleen, että mä sain jotenkin ihan uutta puhtia. Joo, siis ihan oikeasti, mä sain ihan sikan jotenkin uutta puhtia tässä. Joo, sama. Et, tietenkin aina näihin podeihin jotenkin vähän silleen niin sit se mindset niin muuttuu, mutta sitten niin alkaa keskittyä kunnolla. Mutta joo, siis just niin kuin, että siis jotenkin niin kuin, mä oon ihan yhtäkkiä tälleen taas tosi hyvällä fiiliksellä ja inspiroituneen. Ja mä nautin aina näistä, kun nämä on vähän sellaisia niin kuin ilmaisia terapiasessioita. Kyllä, just se. Niin kuin, että tai just se, että kuka sä oot? Sitten mä olin, jes, että teekö mä tätä niin duuni? Okei, ei tästä ole fyrkkaa, mutta anyway silleen, että me istutaan tässä alas ja mä saan oikeasti kertoa niin tollaisia juttuja, mitä mä tuon yksin niin pohdin. Niin tämähän on aina silleen, että näiden jälkeen on silleen, niin kuin, että vitsi, että tuntuupa hyvältä, että mistäkään se johtuu. No ehkä se johtuu, että sä oot päässyt vähän niin kuin purkaan niitä sun omia juttuja ja ajatuksia. Kyllä. Niin myös niin kuin taas kuuntelijoille, niin kuin, että hei, vaikka ei olisi mitään podia, niin menkää jonkunkaan ja jutelkaa niin kuin tunti niitä ja näitä ja niin kuin oikeasti antakaa toisen puhua ja toisen kuunnella ja sitten taas toisten päin, niin se tekee hyvää. Tekee ihmeitä ja meidän kuuntelijat, kun ne siis on varmasti niin kuin tämmöisistä aiheista kiinnostuneet, niin mä suosittelen, että menkää oikeasti seuraa Jalmaria. Jalmafihan löytyy varmaan kaikkia, teikö niin? Joo. Niin menkää ottaa oikeasti... Ei ole OnlyFansista, mutta kaikki. Menkää ottaa Jalmarin kanalta. Ei vielä, kun tulee taloushuoliin. Niin, sit on sille, että pitäis mun kääntyä. Vaan feed-pikkejä sinne. Niin. Mutta oikeasti menkää seuraa, koska niin on hyvää kontenttia ja se on niinku... Mä niinku on innossani kanssa katsoa, että mihin sun niinku matka vie, koska sä vaihdat se enkkuun ja mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Suomeen takas. Nyt takas Suomeen ja joo, mutta siis toi on hienoa ja niin, joo, ja kiitos. Ja kiitos, että saatiin käyttää tätä hienoa studioa. Ehkä joku diili pitää hienoa, että mekin päästään tänne vähän. Todellakin. Silloin tällöin ainakin äänittää. Eikö taisi ihan kiva olla täällä? Tää olisi. Kiitos teille, tää oli oikein mainio keskustelu. Hyvä. Adios.